me aloitetaan. Koko ajan päällä, jos me... Pitäisi kysyä tuolta, että mikä se on se... Mikä se tilanne tuolla on? Käykö kysymässä tässä esityksen aikana? Hän yrittää seurata, joten emme ehkä käy. Avaan Kanta-Hämeen hyvinvointialueen valtuuston kokouksen. Ja kokouksen kulusta ihan muutama asia. Ensinnäkin tämä kokoustilanteemme jakautuu kahteen osaan siten, että meillä on noin tunnin mittainen info ajankohtaisista asioista. Ja sitten varsinainen kokous, mutta tehdään se niin, että avataan kokous kuitenkin ilmoitetussa aikataulussa kello 17 ja pari minuuttia yli, ja sitten keskeytetään se näiden ajankohtaisten infojen ajaksi. Mutta nyt siis nämä muutamat kokousjärjestelyt, läsnäolijoiden toteaminen, mahdolliset äänestykset toteutetaan edellisten kokousten tavoin nimenhuudolla. Ja tiedoksi valtuutetuille, että kokousjärjestelyin tulevaisuuden kehittämisen osalta, että sähköistä äänestysjärjestelmää me ei ehditä saada käyttöön tämän vuoden puolella. Kesällä otettiin käyttöön Valmu-kokoushallintajärjestelmä ja nyt työn alla on luottamushenkilöportaalin tietojen määrittelyä ja testausta meidän toimistossa. Kun tämä portaali saadaan käyttöön, sen kautta jaetaan jatkossa kaikki aineisto luottamushenkilöille ja portaalin käyttöönoton myötä käyttöön tulee myös sähköinen kokousjärjestelmä tulevaisuudessa. Tämä tulee parantamaan meidän kokousten sujuvuutta, näin toivomme, sillä sähköisessä kokousjärjestelmässä ilmoitetaan silloin myöskin kokouksen paikallaolo, puheenvuoropyynnöt, muutosesitykset ja äänestykset. Ja kun tämä kokousjärjestelmä käyttöönotto lähestyy, niin siitä järjestetään valtuutetuille erillinen koulutustilaisuus, tämä tiedoksi teille. Mutta tässä kokouksessa vielä toimitaan tutulla tavalla, ja jos teillä aluevaltuutetuilla on muutosesityksiä aluehallituksen päätösesityksiin, niin ne pyydetään toimittamaan kokouksen puheenjohtajalle siten, että lähetätte sähköpostia sihteerinä toimivalle Jussi Savolalle, eli jussi.savola@hame.fi. Ja jos on vaikeuksia muistaa tämä osoite, jussi.savola@hame.fi, niin voi tulla täältä kyllä sitten myöskin hihkaisemaan ja kysymään. Ja edelleen muistutan, että puheenvuoron pituus voi olla enintään 5 minuuttia, ja puhutaan täältä edestä tästä paikasta, jotta se näkyy hyvin myöskin sitten kotikatsomoihin tätä lähetystä seuraaville. Ja kuitenkin tehdään niin, että kun tässä pidetään kohta tämä info, niin meillä on myös kiertävän mikin mahdollisuus näihin mahdollisiin kysymyksiin tässä ensimmäisessä osiossa. Mutta sitten varsinaiset kokouspuheenvuorot ja esitykset tehdään täältä. Ja sitten jatketaan näitä kokousmuodollisuuksia, eli pykälä 60 on nimenhuuto ja kokouksen laillisuuden ja päätösvaltaisuuden toteaminen. Kokouskutsu on hallintosäännön 89 pykälän mukaan lähetettävä viimeistään 5 päivää ennen kokousta. Samassa ajassa on kokouksesta tiedotettava yleisessä tietoverkossa hyvinvointialueen verkkosivustolla. Kutsu valtuutetuille on toimitettu 19.10. ja kokouskutsu julkaistu Kanta-Hämeen hyvinvointialueen verkkosivulla samana päivänä. Todetaan asiat ja toimitetaan nimenhuuto. Ahonen Antti. Poikolo. Aittola Eija. Tässä. Alijärvi Pirjo. Paikalla. Belik Minna. Paikalla. Pitter Riku. Paikalla. Eve Anne. Paikalla. Filatov Tarja. Paikalla. Graalausen Sanni. Paikalla. Hakamäki Petri. Paikalla. Heikkinen Jari. Paikalla. Heinonen Miia. Paikalla. Helsteen Tapani. Paikalla. Hirviniemi Eria. Paikalla. Hirvioja Alpo. Paikalla. Hostila Eveliina. Paikalla. Hekman Johanna. Paikalla. Isosuo Juha. Jokinen Hanna, Jormananen Lauri, Kankaamäki Päivi, Kontturi Maija, Koskinen Johannes, Kuparinen Seppo, Kyljänen Kylli, Laine Petri, Laartama Mika, Lehkonen Helena, Lehtiläsalmi Heli,
Lehto Juhani. Leinikka Antti. Lepola Kaisa. Lilja Päivi. Lindgren Anne. Lintonen Emmi. Löytynoja Reijo. Metsäranta Tiina. Mäkiläinen Kirsi. Mäkinen Vesa. Nahkuri Miia. Nyholm Pentti. Närkki Aino. Oikari Elise. Olkinuora Pia. Pekonen Ainokaisa. Penttilä Mika. Rannen Lulu. Rautio Sari. Reima Aapo. Ristavara Heini. Ruuskanen Kristiina. Saarenmaa Lotta. Saari Hannele. Soinikoski Mirka. Suojala Leena. Tammilehto Noora. Taponen Merja. Turja Teppo. Virtanen Kalle. Ylipirillä Pia. Todetaan, että paikalla on 51 valtuutettua ja 8 varavaltuutettua. Hyvinvointialueesta annetun lain 108 pykälän mukaan aluevaltuuston päätösvaltainen, kun vähintään 2/3 valtuutetuista on läsnä, todetaan kokous lailliseksi päätösvaltaiseksi. Ja näin tämä pykälä 60 on käsitelty loppuun. Pöytäkirjan tarkastajien valinta. Kanta-Hämeen hyvinvointialueen hallintosäännön 110 pykälän mukaan aluevaltuusto valitsee jokaisessa kokouksessa 2 valtuutettua tarkastamaan kokouksesta laaditun pöytäkirjan siltä osin, kun pöytäkirjaa ei tarkasteta kokouksessa. Ja vuorossa pöytäkirjan tarkastajiksi olisivat valtuutetut Tapani Helsteen ja valtuutettu Erja Hirviniemi. Pystyttekö olemaan kokouksen koko kulun ajan paikalla? Voidaanko teidät valita? Kyllä voidaan, eli valitaan Tapani Helsteen ja Erja Hirviniemi toimimaan pöytäkirjan tarkastajina. Näin, kokous on järjestäytynyt ja pykälä 61 on käsitelty loppuun. Ja tässä kohdassa, ennen kuin menemme näihin varsinaisiin kokousasioihin, niin keskeytän tämän kokouksen tämän ajankohtaisen infon ajaksi. Ja tämän tarkoitus on tosiaan se, että kun ollaan kerran koolla, niin että saataisiin tietoa ja ajankohtaista tilanne kuvaa siitä, että missä tämä valmistelu menee, ja meillä on 3 esitystä. Hyvinvointialueemme johtajan Olli Naukkarisen ajankohtaiskatsaus, sitten tilannekatsaus näihin siirtoselvityksiin, joista tässä kokouksessa on myöskin listalla Jussi Savolalta, ja sitten kolmantena ehkä sisällöllisesti tämän kokouksen niin kuin painavin asia on tämä asiakasmaksujen periaatteista päättäminen, ja sitä meille avaa Satu Alakokko. Ja tähän on varattu noin tunti ja mahdollisuus lyhyille kysymyksille siellä välissä. Eli aloitetaan tämä setti ja hyvinvointialueen johtaja Olli Naukkarinen, olkaa hyvä. Kiitoksia puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Olen koonnut tähän esitykseen joitakin asioita, peilaten tähän nyt lähiajan ja lähikuukausien tekemiseen ja siihen valtuuston päätöksentekoon ja sen semmoisiin asioihin. Ja kertauksena meillähän on tässä tämmöinen voimakas vaiheistus tässä meidän hyvinvointialueen käynnistämisessä, eli kun asiat on saatu tiettyyn vaiheeseen tässä tänä vuonna ja on syytä tunnustaa semmoisia tosiasioita, että kaikki ei ole valmiina vuodenvaihteessa eikä muutoksenhallinnan näkökulmasta kannata väkisin tehdä valmiiksi asioita sillä uhalla, että ne sitten menee sen takia pieleen. Niin tosiaan, kuten viimeksi tässä valtuustolle jo esittelin, niin virkakunta on melkein kaikkia asioita, joita niin kuin mietitään, että missä järjestyksessä tehdään, niin näihin 3 koriin jakanut. En niitä nyt sen toista sitä esimerkkiä, minkä viimeksi kerroin. Eli tässä tosiaan niin juostaan tämmöistä pikamatkaa ja sitten keväällä vähän paremman ajan kanssa tehdään tiettyjä asioita. Isoimpana ehkä talousohjelma, joka täytyy valtiovarainministeriöön laittaa, koska olemme tässä lainanottovaltuusmenettelyssä. Ja sitten tämä integraatioiden aloittaminen ja muu niin tulee sitten sen jälkeen. Meidän organisaatio alkaa nyt tällä hetkellä näyttää suurin piirtein tältä. Sieltä nyt tulosaluejohtajat on kaikki palkattu, toimialajohtajat on palkattu,
seuraavaa porrasta katsotaan ja kohta on se hetki, kun työyksiköt saavat sitten löytävät sen kotipesänsä suurimmassa osassa paikkoja varmasti aika kivuttomasti. Se, mitä haluan tässä korostaa, niin tämä organisaatiomalli, joka tässä on tuosta esikunnasta, en nyt sen enempää, meillä on vielä edessä paljon keskustelua professiojohtamisesta ja sen semmoisista asioista, mutta muistutan vaan siitä, että kun tämähän näyttää tämmöiseltä saksalaiselta tehtaalta tämä organisaatio. Insinööriunelma. Laitetaan niin kuin tavaraa jokaiselle tuutille ja tuotantolinjalle ja sitten pukkaa ulos jotakin toisesta päästä. Ja on siis selvää, että tämä nyt tämä kevään vaihe, mikä on, kun lähdetään matriisissa johtamaan ja löydetään tämä professiojohtamisen ja linjajohtamisen, niin senkin jälkeen se on vielä semmoinen saksalainen tehdas. Ja oikein tämmöinen matriisitehdas. Jokainen on keskittynyt omaansa ja näin. Ja sitten toivottavasti siinä toukokuun jälkeen niin me päästään tekemään näitä integraatioita ja muita. Eli tämä vaiheistuksen kolme päävaihetta. Nyt juostaan kasaan satasen aitoja ja tehdään raivosasti kaikkia asioita, jotka on pakollisia ja osasta mietitään, että ei ne ehkä niin pakollisia olekaan, että ehkä me selvitään ilman. Ja sitten tämä matriisi, tämä on hyvin kunnianhimoinen aikataulu, että saadaan se suurin piirtein toimimaan. Ja sitten aloitetaan nämä integraatiot. Ja mä oon nyt näitä muutamia asioita, joita valtuuston käsittelyyn tulee, niin korittanut tässä esimerkinomaisesti tähän. Eli jos katsotaan vaikka tätä hallintosääntöä, ja meillähän on kaksi tapaa, jolla ihmisille annetaan valtuuksia toimia. On kyse sitten lähijohtajasta, eli siitä ensimmäisestä portaasta, tai hyvinvointialueen johtajana valtuuksista, lautakunnista tai niin edelleen, niin hallintosääntöön voidaan määritellä asioita, ja sitten yhden kerran sitä saatua valtuutta voi kuka tahansa viranhaltija tai toimielin delegoida sitten johonkin päin. Ja näistä täytyisi muodostaa semmoinen niin kuin ehjä kokonaisuus. Jos siinä ei ole semmoista niin kuin aika tarkkaa seurantaa mukana, niin siinä voi käydä niin, että kaikki delegoi kaikenlaista, ja kun on iso organisaatio kyseessä, niin kohta ei ole selvillä, että kuka saa päättää mistä. Ja semmoinen niin kuin täysin tärkeä asia esimerkiksi tässä lähijohtajien toimivallassa, jota niin kuin johto tulee miettimään tässä keväällä, täytyy tunnustaa se tosiasia, että me ei saada sitä. Meidän täytyy tehdä ne delegointipäätökset, mitkä paikallisesti on. Meillä on 15 erilaista lähettävää organisaatio. Osassa niistä on semmoisia lähijohtajia, että niillä on tosi laajat valtuudet. Ne on tottunut päättämään hyvin paljon asioita. Jos heiltä otetaan valtuuksia pois, niin siinä käypi niin, että ne turhautuu. Sitten on sellaisia organisaatioita, joissa on samoja lähijohtajia, mutta kulttuurisyistä tai jostain muusta syystä niin on aika kapeat valtuudet. Ja sitten voisi ajatella, että onpa upeata, kun saa lisää valtuuksia ja päätäntävaltaa, mutta jos olet 20 vuotta tehnyt jotain duunia, niin se ei välttämättä mene niin, vaan siinä saattaa käydä niin, että se lähijohtaja vähän ahdistuu, että nytkö mun pitää yhtäkkiä päättää kaikesta tästä. Ja naapurikunnassa se on ihan itsestään selvää, että ainahan meillä ollaan päätetty näin. Nämä nyt kartoitetaan ja sitten ennen kuin tehdään delegointipäätöksiä tai mahdollisesti hallintosäännössä määritellään jotakin pois tai johonkin tasolle, niin ehkä on hyvä pitää näitä ihmisiä jonkin tyyppisissä työpajoissa keskustelemassa siitä, että minkälaisista asioista heidän mielestään ja heidän työnsä kannalta olisi niin kuin järkevää päättää milläkin tasolla. Sillä voi olla semmoinen sitouttava merkitys. Ja kaikkea tätä me tehdään. Sen takia sitä hallintosääntöä ei ihan kokonaisuutena vielä tässä olla, että nämä delegointipäätökset ja muut on. Mutta se, mikä meillä hallintosäännössä on keskeinen ja tulee nyt sitten valtuustoon, niin on nämä johtajaylilääkärit ja mahdollisesti johtajaylihoitajan toimivallat ja tämä professiojohtamisen rooli. Tämä on äärimmäisen mielenkiintoinen kysymys sotessa. Eri hyvinvointialueet Suomessa on päätynyt keskenään aivan päinvastaisiin ratkaisuihin. Ja jokaisen oma ratkaisu on heidän mielestään täysin välttämätön paras ja vain sillä tavalla voi johtaa. Tulee olemaan kysymys, jossa on paljon mielipiteitä ja
on hyvä, että sitä käydään sitä keskustelua. Keväällä noissa estejuoksumatkalla toukokuuhun mennessä niin varmaan selviää nämä järjestämis- ja sote-johtajat ja näin päin pois niiden toimivalta. Mä uskallan tässä nyt sanoa valtuustolle ensimmäisen kerran sen, en halunnut tätä heti alussa sanoa, mutta nyt puolentoista kuukauden huimalla kokemuksella, että pidän aika todennäköisenä, että en tule esittämään kyllä sellaista vaihtoehtoa, että nämä molemmat, sekä sote-johtaja että järjestämisjohtaja virka täytettäisiin tai pidettäisiin. Jompi kumpi voi hyvinkin tulla, mutta pidän nyt jo aika selvänä, että jompi kumpi voidaan mielestäni pudottaa. Meillä on riittävä määrä johtajia kyllä organisaatiossa. Ja sitten on nämä toimivaltuudet, mitkä on tätä ultrajuoksua, eli siitä saksalaisesta paperitehtaasta pitäisi päästä pois. Ja tämä näyttäytyy esimerkiksi täällä, tässä on talousasioista vastaava, että mitä tapahtuu, niin oikeastaan olen sinne kirjoittanut tuonne, että tästä suoriteohjauksesta, niin se onkin mielenkiintoinen kysymys, mitä sille tapahtuu. Suoriteohjaus, eli DRG-hinnoittelu, paljonko laskutetaan jostakin operaatiosta, leikkauksesta, tai paljonko laskutetaan hoitopäivästä. Ne on ollut kaikkien näiden varsinkin terveydenhuollon kuntayhtymien keskeinen perusta. Ja se on oikein kelpo peruste. On se sitten liukuva 2 vuoden keskiarvo niissä suoritteissa ja niiden hinnoissa tai sairaalalla hinnoiteltu. Me tarvitaan sitä edelleen, koska me ostetaan ja myydään suhteellisesti eniten Suomessa esimerkiksi näitä erikoissairaanhoidon palveluita muistaakseni. Mutta sitten haluan esittää nyt ensimmäisen kerran ja uskallan esittää ääneen sen kysymyksen, että kun rahat ei enää tule kunnilta, vaan ne tulee sillä tarvepohjaisella mallilla, niin missä määrin tämä suoriteperusteinen ohjaus on järkevää siinä tilanteessa? Että kuinka paljon me itseämme laskutetaan sisäisesti tai lasketaan? Se on vähän kuin kirjastossa voi laittaa lainais- ja palautusautomaatin välille hihnan ja pyörittää niitä kirjoja siinä ja saa paljon suoritteita. Ja sitten se menee niin kuin jossain laulussa, että joka kolhoosissa on kirjasto ja kumpa joku osaisi lukea. Mutta se niin kuin seuraavan sukupolven sote-ohjaus, niin mä en usko, että se tulee perustumaan tähän suoriteohjaukseen. Se saattaa perustua vaikuttavuuteen, se saattaa perustua asiakkuuteen siihen, että kuinka monta kertaa käydään. Se voi perustua johonkin virtauksiin. Rahoitusmallia täytyy korjata siinä välissä, mutta tässä kun mä mietin näitä talouden steppejä, mitkä meillä on edessämme, niin tämä syksy on vielä sillä tavalla, sanoisin, että aika kevyt. Meillä on kyllä joitakin leikkauksia edessämme ja viittaa nyt siis talouden leikkauksiin ja näin. Ja meillä on tiettyjä välttämättömyyksiä. Mutta sitten se varsinainen työ, niitä ikäviä varmasti niin kun päätöksiä, kun on rajallisten resurssien maailma, niin se iso deadline on tuossa toukokuun puolessa välissä, jolloin meidän täytyy valtiovarainministeriölle se tasapainotusohjelma laittaa. Se tarkoittaa sitä, että noin suurin piirtein huhtikuussa tulee paljon työskentelyä ja sitä varten onkin valtuustolle varattu kokousaikoja ja niin edelleen. Ja sitten sen jälkeen toivon, että kun tämä on saatu, niin me löydettäisiin semmoinen malli, jossa tästä saksalaisesta tehtaasta päädyttäisiin ehkä lähemmän semmoista niin kuin palvelua ja ihmisestä lähtevää budjetointia ja sitä, että ihmiset hoidetaan niin kuin oikeassa paikassa kerralla ja niin edelleen. Siinä nimittäin käy muuten niin, että jos täällä jokainen tulosalue, joka tässä näkyy, niin voi hyvinkin niin kuin tormakkaasti tuottaa niitä suoritteita, että he saavat samalla rahalla enemmän palveltua, enemmän leikkauksia, enemmän potilaita, sitä ja tätä. Mutta se jättää huomiotta sen, että jos ei ihmisen olisi pitänyt jo 30 suoritetta sitten käydä oikeassa paikassa siinä hoitoketjussa, niin sitä se ei välttämättä huomioi. Ja soten tiedolla johtamisen mallit on viritetty pääsääntöisesti siihen, että se tulee kuitenkin se raha siitä, että mitä kukin siilo tormakkaasti tuottaa. Ja sitten strategian valmistelusta. Tosiaan tässä toivon, että saamme aikaan sellaisen, että saamme nämä arvot, mission, vision
henkilöstölle lähtee toivottavasti kohta sellainen, niin kuin jossa heiltä vähän vielä kysytään, että mitä ne päätetyt arvot heille tarkoittaa, miten ne resonoi heille ja niin edelleen. Ja katsotaan sitten, että pitääkö niitä pikkasen viilata vai ei. Sitten erilaiset toimenpideohjelmat, palvelustrategiat, palvelutasopäätökset ja niin edelleen, niin ne pitäisi tehdä tuossa keväällä. On hyvä tunnustaa se tosiasia, että ei kannata tehdä palvelustrategiaa ennen kuin tietää, mitkä rahat on käytettävissä, ja se kannattaa tehdä yhdessä sen tasapainotusohjelman kanssa. Ja sitten tulee se seuraavan sukupolven organisaatio, siihen liittyvä mittarointi. Jos tämä saadaan ensi vuoden aikana valmiiksi, on ihan kunnianhimoinen aikataulu. Valmiit sote-kuntayhtymät on saattanut tehdä tätä 6-7 vuotta. Eli silloin me päästään siihen, että lähijohtajan kannalta niin nämä keskeiset dokumentit ohjaisi sitä. Meillä tosiaan on nämä tulosaluejohtajat nyt valittu ja tuossa hallitukselle laitoin. Mä en tiedä, onko tämä saattaa olla jossain, ainakin laitetaan, jos ei ole, niin jossakin Oma-Hämeen nettisivuilla kannattaa käydä katsomassa, jos haluaa itselleen niitä suuruusluokkia, että minkä kokoisista organisaatioista on kyse. Eli meillä suurin tulosalue on nyt tuommoinen 1100 henkilötyövuotta ja 160 miljoonaa, ja sitten on tuommoisia pieniä esikuntatoimintoja, mutta nämä on joka tapauksessa, nämä on kaikki aika isoja organisaatioita, että ikäihmisten palvelut, niin käyttötalous ja henkilömäärät, tämä lienee jossain Hämeenlinnan kaupungin ensi vuoden tietämillä suurin piirtein. Meillä on aika reilusti vielä tukipalveluissa omaa tuotantoa. Siellä on yli 500 ihmistä siirtymässä, vaikka meillä on tosi markkinaehtoinen tämä Kanta-Häme, että on paljon niin kuin ostetaan vaikka ateria- ja siivouspalvelua ulkoa. Ja näin, että tämän kuvan äärelle suosittelen valtuutettuja pysähtymään sitten, kun haluatte katsoa, koska siitä te näette niitä suuruusluokkia parhaiten. Ja se saattaa myös vastata siihen, että miksi niitä johtajia on niin juukelisti tässä. Että nämä ei ole ihan pieniä nämä kokonaisuudet. Loppuun sanon vielä sen, että seuraava maanhallitus joutuu ratkaisemaan tällaisen ongelman, ja se ei ole ihan helppoa palanen, koska tässä systeemissä, jossa on annettu tehtäviä soten 310 tuottajalle ja sitten rahaakin vähän, niin siinä on ollut kaksi sellaista paikkaa, missä voi vähän huijata. Toinen on kuntaveroprosentit, että valtion ei ole aina tarvinnut antaa just niin paljon rahaa, tai siellä on ollut ehkä vähän eri laskentakaava. Ja sitten toinen on ollut nämä kuntayhtymien alijäämät, jotka on niinku toiminut semmoisena paisuntasäiliönä, kun on yhtäkkiä päätetty, että nyt pitää tämä velvoite tulla, ja sitten rahoja ei ole tullut ihan samassa suhteessa. Nyt kun tämä ei ole enää mahdollista, niin valtion päässä kahden ministeriön täytyy ottaa toisiaan kädestä kiinni ja ratkoa tämä, ja toivon, että hyvinvointialueet on siinä keskustelussa aika tiiviisti mukana. Päätän tämän esitykseni tähän diaan, eli kun näitä strategiaa, hallintosääntöä ja talousasioita käsitellään nyt tänä syksynä, ja muistutan siitä, että kaikki asiat ei tule tänä syksynä ratkaistavaksi, niin olen ajatellut, tämä on siis mun ehdotus ja on siitä alustavasti vähän keskustelu hallituksen ja valtuuston puheenjohtajien kanssa, mutta te toki päätätte sitten, että tässä on nyt tulossa hallituksen seminaari, virkajohto, jossa on siis tulosaluejohtajat. Se porukka, joka äsken tuossa näkyi, niin he tapaavat itse asiassa ensimmäistä kertaa toisensa ja yrittävät keskustella nämä asiat nyt selviksi ainakin lyhyellä tähtäimellä. Ja sitten ehdotan, että aluevaltuustolla olisi kaksi tämmöistä iltakoulua. Mulla on hyviä kokemuksia sellaisesta mallista, jossa on tällainen iltakoulu, jossa saa niin kuin kysyä ja näin, ja sitten hallitus voi siinä välissä niin kuin keskustella, ja sitten on vaikka tarvittaisi uudestaankin, jotta saataisiin sitten tämä seuraava vaihe valmiiksi. Painotan sitä, että hallintosääntöä kun muutetaan, niin se on sen tyyppistä, että joku semmoinen mekaniikka pitäisi löytyä, että jos tehdään esityksiä, ja niitä totta kai voi jokainen tehdä, sitä en niin kuin mitenkään tässä, mutta toivoisin itse hartaasti sellaista prosessia, että jos niitä kovin paljon tulee,
niin joku semmoinen aikaikkuna saadaan, että lakiyksikkö voi tarkistaa, että ne ei ole ristiriidassa lainsäädännön kanssa tai että ne ei ole ristiriidassa hallintosäännön muiden kohtien kanssa. Jos niitä kovin paljon tulee siinä kokoustilanteessa ja niitä ruvetaan siinä souaamaan, niin vaarana on, että lopputulema ei ole sellainen, joka on toteuttamiskelpoinen. Mutta luotan siihen, että tällä dialogilla päästäisiin, eli toivoisin, että voidaan pitää 2 kappaletta näitä iltakouluja. Kiitos puheenjohtaja, tässä oli ja Jussille ja Satulle jäi nyt omat slottinsa tähän. Ylitin aikani 2 minuutilla, pahoittelut siitä. Joo, tehdään tähän oli suoraa kysymyksiä, niin pidetään ihan, jos ihan sopii lyhyesti, kun se on melkein helpompi niin, että ne kysymykset kohdentuu sitten suoraan siihen asiaan, mikä on esitelty. Niin, mutta huomioidaan tämä aikataulu, että aika nopeasti nopeita kysymyksiä, tai sanotaanko, että ei ainakaan ainakin muodoltaan. Ja katsotaanpa se, oliko siellä, mennään Johanna Hegmanilla, taisi olla ensimmäisenä käsi pystyssä, niin aloitetaan siitä ja sitten. Kiitoksia puheenjohtaja ja kiitos Olli Naukkariselle esittelystä. Hiukan harmittavassa järjestyksessä asiat osittain etenevät, eli meillä tosiaankin strategiatyöskentely on aloitettu. Nyt se on näillä näkymin jäissä ja tärkeä asiakirja, jonka tulisi ohjata meidän työskentelyä, meidän päätöksentekoa. Ja nyt tässä sun esityksessäsi oli niin, että ehkä tuolla keväällä päästäisiin asian kanssa eteenpäin ja hyvä, jos ensi vuonna saadaan valmiiksi. Eli me mennään ehkä sitten vielä vuoteen 2024kin niin ikään, että me emme pääse sitäkään alusta asti valmistelemaan strategian pohjalta. Eli koen tämän aika ongelmalliseksi, eli meillä ei ole mitään selkänojaa ikään kuin strategiapohjaa, minkä pohjalta asioita valmistellaan ja minkä myöten niistä myöskin päätetään, koska niin kuin totesit tuossa, niin meillä myöskin näitä arvovalintoja joudutaan tekemään ja strategiapaperi on juurikin se, missä näitä arvovalintoja sitten myöskin tehdään, niin se on harmittavaa, että tämä ei nyt ohjaa meidän työskentelyä, eli me etenemme niin sanotusti väärinpäin. Eli onko tätä mahdollista yhtään nopeuttaa tätä aikataulua? Jos sopii, niin vastaan. Eli ei ole tarkoitus, että sitä strategiaa tuonne toukokuulle asti laitetaan, vaan kyllä ne pääperiaatteet, jotka on, noihan on jo hyvin isoja periaatteita, mitkä tässä syksyllä on, mutta sitten siinä on se, että meidän pitää tietää, että paljon meillä on rahaa käytettävissä ja ne kuntien tilinpäätökset, niiden täytyy valmistua ja sitten meidän täytyy tehdä se. Eli mä en pidä sellaisen strategian tekemistä kovin fiksuna niin kuin palvelustrategian, että jos me ensin tehdään semmoinen, missä me määritellään ja tehdään kauheasti asioita ja sitten toukokuussa me huomataan, että niihin asioihin ei ole osoitettavissa rahoitusta, jolloin siitä strategiasta tulee aika falski. Eli tämän lainanottovaltuusmenettelyn takia me ollaan tämän tyyppisessä tilanteessa, jossa meidän täytyy tehdä tämä niin kuin budjetti periaatteessa 2 kertaa. Mä näen kyllä, että se on vaan parempi, että se melkein tehdään, koska tuossa on tosi paljon epävarmuustekijöitä. Nyt viimeisin luku oli noin 7% valtakunnallisesti, että kunnilla menee sote-menot pitkäksi. Ja sitten todennäköisesti tulee laki, joka mahdollistaa sen, että meille tulee ensi vuonna ne ylitykset jo. Eli silloin jo se meidän talousohjaus on ihan eri tilanteessa. Et mä niin kuin painotan sitä, että sen talouden ja strategian täytyisi valmistua yhtä jalkaa, sit, kun se menee konkreettisemmalle tasolle. Ja sitten oli valtuutettu Sari Rautio. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Kiitoksia hyvinvointialueen johtajalle hyvästä esityksestä. Kysyn tiiviisti, onko tämä mahdollisuus saada tänne Teamsiin tämä sinun esityksesi, koska sitten siihen voisi palata. Mä huomasin, että kaikki otetaan kuvia. Ja sitten toinen asia, tämä aikataulu, niin vähän tulee semmoinen olo, että mitäs me sanoimme. Tässä on ihan järjetön tämä kiire. Et nyt tämä vaan niin kuin, tilanne on just niin kuin valtuutettu Hegman totesi, että mennään niin kuin perseellä puuhun valitettavasti, mutta siltikin ehkä siitä hyvä tulee. Kiitos. Kiitos. Ja sitten taisin vielä bongata varavaltuutettu Kristiina Ruuskanen. Kiitos puheenjohtaja. Halusin kysyä, että minkä tasoisia järjestämistavan päätöksiä tässä vaiheessa
tehdään. Otan esimerkiksi lastensuojelun, joka on tähän mennessä järjestetty eri tavalla eri puolilla Kanta-Hämettä. Ja muille tiedoksi, että joissain kunnissa niin samat työntekijät jatkavat, jos lapsi siirtyy avohuollosta sijaishuoltoon. Joissain kunnissa järjestelmä itsessään tuottaa katkoksen siihen. Lasten, nuorten, perheiden lautakunnan jäsenenä ajattelen, että lautakunnallakin voisi olla kiinnostusta osallistua esimerkiksi tämän tasoisen päätöksen tekemiseen. Kiitos. Joo, oikeastaan sanoit esimerkin asiasta, joka nimenomaan on semmoinen, että se vaatisi sen, että nämä ihmiset voi keskustella siitä, että minkä takia ne käytännöt on erilaisia, ja sen jälkeen sitten tehdä sen esittelyn, josta tehdään niin kuin se päätös. Ja sehän riippuu teistä, että millä tasolla eri toimielimet haluaa mitäkin niin kuin ohjata. Mutta toivon, että se kuitenkin pysyy sellaisena, että ne ammattilaiset, jotka työskentelee, että heillä on jonkinlainen liikkumavara siinä omassa tekemisessään. Ja sanon tästä strategiasta vielä, että me voidaan tehdä semmoinen strategia, joka on tehty pöytälaatikkoon, tai siis niin kuin pöydän takana, ilman että meillä on se henkilökunta, joka sen toteuttaa, ja ne avainhenkilöt osallistunut siihen. Mutta mä en silloin usko, että sillä on toimintaa ohjaava merkitys. Ja se on se, mitä mä teiltä jälleen kerran pyydän. Että tehdään semmoisella prosessilla se strategia, että sillä on toimintaa ohjaava merkitys, eikä se ole vaan semmoinen niin kuin hallintoa varten tehty pakollinen paperi. Ja nyt aikataulu syystäkin mennään eteenpäin, mutta toivon, että valtuusto laittaa, painaa jo mieleensä, kutsut on lähtenyt, niin iltakoulu aluevaltuustolle Teamsilla 22. päivä 11. ja livenä 30.11., jossa päästään jatkaa tätä keskustelua, ja näistä nämä kellonajat tarkentuu vielä, kuten myös paikka tälle live-tapaamiselle. Ja nyt Jussi Savola ja siirtoselvitysten tilanne. Valitettavasti kone on mennyt lukkoon. Teknisiä ongelmia, mutta mä käyn tätä nyt suullisesti tästä läpi, ja tämäkin tulee tämä esitys Teamsiin tässä sitten heti kun saadaan koneet toimimaan. Tosiaan näitä siirtoselvityksiä käytiin ensimmäisen kerran läpi tuossa maaliskuun valtuustossa 29.3. päivä. Ja se pakettihan oli silloin jo aika tuhti, niin kuin tänäänkin valitettavasti, että silloin käytiin nämä toimitilat, siirtyvä irtaanomaisuus, sopimukset ja vastuut, ja silloin merkittiin tiedoksi siinä vaiheessa sovittiin, että palataan syksyllä tähän asiaan, kun on vähän enemmän sitten makusteltu tätä siirtoselvityksiä ja niistä ilmeneviä vastuita ja sopimuksia. Lainsäädännön mukaan niin luovuttavilla organisaatioilla oli mahdollisuus täydentää sitä 36. saakka, eli jotkut kunnat ovat käyttäneet sitä toimielimissä siellä kuntien puolella, mutta selvää on, että eihän se toiminta siihen kesäkuuhun pysähtynyt, vaan koko ajan niitä uusia sopimuksia sieltä tulee, henkilökunnan määrä vaihtuu ja muutenkin näissä toimitiloissa tapahtuu myöskin muutoksia. Meillä kesäkuussa oli valtuustoseminaari, jossa käytiin sitten läpi
tavallaan tekoälyä hyödyntäen sitä sopimusmassaa, mikä oli sinne siirretty. Se työ on edelleen jatkuu, ja meillä on tuossa kuluvan kuun loppuun mennessä saadaan tämmöinen ensimmäinen analyysi valmiiksi näistä sopimuksista, lähinnä niistä päättyvistä sopimuksista, mitä niille tehdään. Ja, no sitten. Ja tässä kokouksessa on tarkoitus sitten hyväksyä nämä varsinaiset siirtoselvitykset, koska tämä toimii samalla saantokirjana sitten. Että voidaan hakea esimerkiksi sairaanhoitopiirin kiinteistöihin laihuutoja sitten tämän päätöksen nojalla. Siellä tulee tosi paljon erilaisia sopimuksia, ja tietenkään tällä aikataululla ja tällä henkilöresurssilla ei ole pystytty käymään läpi vielä yksityiskohtaisesti siitä, että mitä kaikkea ne on syönyt. Eli meillä on noin 3600 sopimusta nyt tällä hetkellä ilmoitettu. Silloin maaliskuussa niitä oli hieman yli 3000, mitä taisi silloin olla käsittelyssä. Ja tietenkin se määrät edelleen tässä kasvaa loppuvuotta kohden, samaten kuin henkilökunnan ja toimitilojen osalta. Alusta pitäen meillä on ollut tavoitteena se häiriötön siirtymä, mitä tässä on niin kuin paljon pidetty esillä. Ja aluehallituskin on lähettänyt luovuttaviin kuntiin ja kuntayhtymiin päätöksiä tai pyyntöjä siitä, että mahdollisuuksien mukaan niin pyritään välttämään sitä tilannetta, että vuoden vaihteessa katkeisi mikään sopimus, vaan niitä pyritään jatkamaan joko optioilla tai muilla järjestelyillä. Tai mahdollisimman vähän on sellaisia tilanteita, että joku palvelu päättyy, koska ne on selkeitä riskikohtia sit sille järjestämisvastuun siirrolle ja sen palvelutuotannon haltuun ottamiselle. Näitä päättyviä sopimuksia kuitenkin tässä on, ja niitä on käyty läpi sitten yksiköiden ja toimialajohtajien kanssa, ja on tarvittaessa sitten sovittu näiden sopimusten jatkamisesta ja erityisesti optioiden käytöstä. Selvää on, että ensi vuonna meillä tulee tosi paljon kilpailutuksia, että toi hankintalainsäädäntö erityisesti aiheuttaa haasteita tälle hyvinvointialueen toiminnan järjestämiselle. Et kun meillä on toista kymmentä kuntaa, joilla kaikilla on erilaisia sopimuksia, ja sitten kun niitä yhdistetään ja lähdetään koko hyvinvointialueen mittakaavassa sitten perustamaan tai sopimaan asioista, niin siinä on sitten ollut tai tulee nimenomaan hankintalainsäädännön näkökulmasta niin isoja haasteita, ja ensi vuosi onkin sitten erityisen paljon näitä kilpailutuksia sitten koskien sitten vuotta 2024. Päättyvien sopimusten tarkistamisen deadline päättyy 31.10.2022, ja siinä aikataulussa ainakin tällä hetkellä tunnutaan olevan. Tässä paketissa, mikä teillä nyt tänään on käsittelyssä neljänä eri pykälänä, niin siellä ei ole niissä siirtoselvityksissä mitään olennaisia muutoksia. Toki määrät on kasvanut ja on tapahtunut muutoksia. Ja niin kuin tuossa todettiin, niin henkilöstön määrä vaihtelee kuukausittain ja koko ajan tehdään uusia sopimuksia, vanhoja sopimuksia päättyy. Ja myös toimitiloissa on muutoksia. Mutta tämä on ehkä se olennainen pointti tässä, että tässä käytännössä ollaan pikkasen tämmöisen kumileimasimen asemassa, että sikäli kun ne täyttää ne voimaanpanolain edellytykset, ne sopimukset ja henkilöstöä koskevat päätökset, niin ei meillä ole harkintavaltaa siitä, että emme ottaisi näitä sopimuksia vastaan. Et siinä mielessä tämä tehtävä ei ole niin merkittävä niin kuin tässä mielessä, että meillä olisi niin kuin realistisia mahdollisuuksia uudelleen tarkastella tai todeta, että me emme ota tätä ja tätä sopimusta vastaan. Tässä suhteessa tämä on enemmän tai vähemmän muodollisuus. Ja tätä materiaalia on tietysti paljon ja tärkeä asia, ja jatkoa silmällä pitäen, niin tässä on sitten paljon työstettävää ja voin näin niin kuin ehkä tässä kohtaa esittää valittelut, että kyllähän se materiaalin määrä tässä aluevaltuuston kokouksessa näiden osalta oli kyllä todella massiivinen ja mittava, mutta näin tämä nyt on tällä hetkellä säädelty ja ensi vuonna ollaan sitten huomattavasti paremmassa asemassa, kun päästään edelleen työstämään tätä materiaalia, joka tänään on sitten päätettävänä. Puheenjohtaja, jos tässä lyhyt katsaus tästä. Kiitos, ja oliko suoraan tähän kysymyksiä? Ellei, niin siirrytään viimeiseen infoasiaan, eli asiakasmaksujen periaatteet, josta tänään on pykäläkin, ja Satu Alakokko esittelee. Hyvää
puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Teillä on tänään aika tärkeä pykälä edessä, asiakasmaksujen periaatteet. Vaihdetaan paikkaa. Näin pientä tekstissä säätöä ajattelin aloitella kuitenkin saman tien, kun meillä on tiukka aikataulu. Tosissaan hyvät valtuutetut, teillä on iso päätös tulossa tänään, periaatepäätös asiakasmaksuista, ja lupasin tulla johtoryhmän vastuuhenkilönä hieman kertomaan vielä siihen liittyviä asioita. Kun saadaan esitys toimimaan, niin lähden eteenpäin. Hyvä, kiitos. No niin, tosissaan itse vastaan sinänsä ikäihmisten palveluista toimialajohtajana, mutta nyt puhutaan koko hyvinvointialueen asiakasmaksuista riippumatta siitä, mistä palveluista ja toimialasta puhutaan. Ja tässä tosissaan hallintosäännön mukaan eteneminen on sillä tapaa, että aluevaltuusto päättää tämmöistä isoista periaatteista ja sen jälkeen sitten aluehallitukselle tuodaan ne varsinaiset yksittäiset maksut päätettäväksi. Ja toki tätä valmistelutyötä, nyt kun tämä on aika iso asia Kanta-Hämeessä, jossa lähdetään monen organisaation asiakasmaksuista katsoa, että millainen se kokonaisuus on ja mihin mennään, niin on viety sitä valmistelua eteenpäin tietenkin myös rinnakkain. Ja viimeksi eilen puhuin valmistelijoiden kanssa, jotka niitä maksuja katsoo ihan yksityiskohtaisesti, niin aika paljon on vielä työtä edessä, vaikka tiukka aikataulu. Että siinä mielessä tämä on aikataulukriittinen ja ajatus olisi, että tänään päätös saataisiin periaatteesta ja sitten päästäisiin tuossa marraskuussa sitten päättämään niistä tarkemmista maksuista. Tämä sen vuoksi, että myös asiakkaat tarvitsevat sen tiedon mahdollisimman pian niistä muuttuvista maksuista ennen tammikuuta, ennen kuin ne lähtee tietyllä tapaa realisoitumaan. Ja sitten osin tähän liittyy myös sellaisia esimerkiksi järjestelmäteknisiä tai sinne liittyviä asioita, joita pitäisi päästä työstämään. Tässä valmistelussa tavoitteena on se, että häiriötön siirtymä turvattaisiin, eli pyritään tekemään sellaisia ratkaisuja, jotka nyt ei ainakaan niin kuin tietoisesti aiheuttaisi mitään suurta häiriötä. Ja tunnistetaan myös se tosiasia, että kun aikataulu on kriittinen ja nopea, niin näitä asiakasmaksuja varmasti täytyy tarkastella ensi vuoden aikana uudestansa kokonaisuuden osalta. Mitä vaikutuksia, tuleeko tarkennuksia, tuodaanko niitä uudelleen päätöksentekoon jo vuoden aikana ainakin joitakin yksittäisiä. Varmasti tuodaan ainakin sit viimeistään ensi syksyn aikana. Laki ja asetushan määrittää tietyllä tapaa raameja ja reunaehtoja asiakasmaksuille aika paljon, eli sitä kautta tulee kyllä niin kuin monta asiaa aika selvästi, mitä pitää noudattaa. Ja yksi reunaehto siellä myös on sen tyyppinen, että palveluista ei saa periä niiden tuotantokustannuksia suurempaa maksua, mikä tarkoittaa taas sitä, että meidän pitäisi tunnistaa myös se, että miten paljon rahaa me käytetään siihen palvelun tuottamiseen, mitä ne maksaa, ja ettei se lain tai asetuksen tai valtuuston tai hallituksen päättämä maksu sitten ole tuotantokustannuksia suurempi. No mitä se laki sanoo ylipäänsä maksuista noin kokonaisuudessaan, niin palvelut voi sen lain ja asetuksen mukaan olla maksuttomia. Ne voi olla kaikille tasasuuruisia, eli yksi hinta kaikille, tai sitten ne voi olla tällaisia tulojen ja perhesuhteiden mukaan määräytyviä maksuja, eli niin sanottuja tulosidonnaisia maksuja. Ja ne voi olla kertaluonteisia, eli käyn esimerkiksi vaikkapa lääkärillä, siitä tulee kertaluonteinen maksu. Tai ne voi olla jatkuvasta säännöllisestä palvelusta, kuten esimerkiksi säännöllisestä kotihoidosta tai erityyppistä asumispalveluista. Sen lisäksi sitten vielä nämä indeksit määrittää sitä muutosta. Eli indeksitarkastukset tiettyihin maksuihin tehdään joka toinen vuosi valtioneuvoston asetuksella. No, tässä tosissaan se tausta ja sitten itse asiassa niitä semmoisia periaatteita, joita on tuotu päätöksentekoon. Eli ensimmäinen periaate oli se, että esitetään pääsääntöisesti perittäväksi aina niitä maksuja, jotka valtioneuvoston asetus on vahvistanut enimmäismääräisiksi. Ja tämä on tietenkin herättänyt paljon kysymyksiä siitä, että mitä tämä sitten tarkoittaa tämmöinen periaate Kanta-Hämeen asukkaille ja millaisia muutoksia sieltä tuo tullessaan. Jos tässä nostaa tämmöisiä niin kuin isoja volyymeja, eli sellaisia asioita, palveluja, sellaisia maksuja, jotka koskettaa niin kuin isosti Kanta-Hämeen asukkaita, niin on esimerkiksi terveydenhuollon maksut. Ja nyt kun niitä on tarkasteltu, niin on todettu, että pääsääntöisesti nämä maksut Kanta-Hämeen eri organisaatioissa on jo tuossa asetuksen enimmäismäärissä. Eli siellä on toki yksittäisiä
muutoksia, eriäväisyyksiä ja sitten on tietyllä tapaa vähän ehkä tulkintaeroja ja sovelluseroja. Mutta pääsääntöisesti voi sanoa, että tähän mennessä valmistelutyössä on tunnistettu se, että pääsääntöisesti nämä on enimmäismääräisiä. Myös tällaiset niin kuin jatkuvan säännöllisen kotona annettavan palvelun, eli lähinnä kotihoidon ja pitkäaikaisen ympärivuorokautisen asumisen maksut, niin ne peritään sen lain ja asetuksen mukaisesti kaikissa lähtöorganisaatioissa. Eli missään ei ole tällä hetkellä sen tyyppisiä ratkaisuja, joissa niitä ei perittäisi tuon lain ja asetuksen mukaisesti. Mutta tosi, niin kuin sanoin, niin tällaisissa yksityiskohdissa ja tulkinnoissa voi olla tietyn tyyppistä eroa, ja se voi johtaa joissakin yksityiskohdissa vähän erilaiseen lopputulemaan tällä hetkellä lähtöorganisaatioissa. No, talouden osalta tietysti, kun lähtötilanne on tuon kaltainen Kanta-Hämeessä, niin jos tehdään kovin iso muutos periaatteeseen, niin se vaikuttaa myös sit talouteen tulojen näkökulmasta. Se, että tosissaan valmistelu on koko aika vielä kiivaasti käynnissä yksittäisten maksujen osalta, niin tähän on tuotu myös sen tyyppinen lause, että jos tulee esille joitain sellaisia niin kuin maksuttomaksi esitettäviä yksittäisiä palveluja, niin niitä sit voidaan vielä esittää aluehallitukselle, ja ne ei silloin noudata tätä pääperiaatetta, mutta iso pääperiaate olisi tämän tyyppinen. Se, mikä nyt on tunnistettu selkeästi ehkä erilaiseksi jo nykyorganisaatioissa ja mitä esitetään poikkeukseksi tuohon enimmäismaksuun, on tämä lapsiperheiden kotipalvelu. Se on suurimmassa osassa nykyisissä organisaatioissakin maksutonta, eli siinä mielessä jälleen niin kuin lähtötilanne on aika lailla tämän esitetyn kaltainen. Periaatteessa käytössä Hausjärvellä, mutta sieltä ei tuloja kuitenkaan ole toteutunut. Ja Riihimäellä palvelu tuotetaan palvelusetellä, eli on hiukan erityyppinen, mutta sielläkin myös lastensuojelun asiakkaille maksuton. Eli lähtötilanne aika lailla samantyyppinen kaikkialla. Ja tässä näkyy myös se lapsiperheiden valmisteluryhmän peruste sille, että miksi esitetään maksuttomuutta. En lähde sitä tässä toistamaan, se löytyy myös sieltä pykälästä. Etäpalvelut on myös sen tyyppinen, joka ei ihan ehkä niin kuin eksaktisti tule sieltä lainsäädännöstä suoranaisesti. Siihen kyllä viitataan siellä, mutta todettiin, että olisi hyvä ehkä esittää periaatteeksi tässä erikseen tämä etäpalvelut. Ja tässä kohtaa on esitetty, että etäpalveluna tuotetusta palvelusta peritään se vastaava maksu, mitä siitä läsnäpalvelustakin. Ja jos se palvelu on läsnäpalveluna maksuton, niin silloin myös etäpalveluna tuotettu palvelu on maksuton. Ja ajatus on, että nämä kerryttää myös maksukattoa, koska se tietyllä tapaa niin kuin ei kannustaisi käyttämään etäpalvelua, jos se olisi erilainen tuon maksukaton suhteen se läsnäpalvelu kuin etäpalvelu. Ja tässäkin jälleen todettu, että jos tulee sitten yksittäisiä poikkeuksia, niin kuvataan siihen varsinaiseen asiakasmaksuesitykseen, mutta ainakaan tähän mennessä valmistelua ei ole tunnistettukaan tähän meidän lähtöorganisaatiossa sellaisia erityisiä poikkeavuuksia, jotka olisi tähän tulossa. Tämä ei ole varsinaisesti esitettävä periaate tässä hetkessä, mutta haluan tuoda tämän esille, että jos äsken kuvasin sitä, että niissä suurivolyymisissa palveluissa, joita ehkä niin kuin suurin osa Kanta-Hämeen asukkaista käyttää, niin niissä tosissaan ne enimmäismaksut on jo käytössä, niin se, missä tulee varmasti kaikkein eniten sitä yhtenäistämisen tarvetta ja jossa on kaikkein eniten hajontaa, on itse asiassa tällaiset tukipalvelut, joissa laki ei sinänsä suoraan sano, että minkä suuruisia ne pitäisi olla, vaan ne on niin sanotusti järjestävälle taholle harkinnanvaraisia. Näissä palveluissa on myös jo sinänsä eroja, eli lähtöorganisaatiossa näitä palveluja on järjestetty ja tuotettu eri tavoin, ja niiden tosissaan asiakasmaksut on hyvin heterogeenisia. Ja tässä todennäköisesti tulee myös tilanteita, joissa joudutaan esittämään siirtymäaikaa siitä huolimatta, että jos lakia ihan niin kuin noudatettaisi niin kuin pitää, niin kaikki pitäisi olla ensimmäistä yhtenäistetty, mutta voi olla, että me joudutaan tekemään joidenkin osalta tämmöisiä siirtymäratkaisuja, koska me ei pystytä yhtenäistämään varmasti ihan kaikkea, ja toisaalta sitten sen häiriöttömyyden ja asiakkaiden niin kuin palveluiden turvaamisen vuoksi voi olla, että on viisaampaa sitten mennä hiukan erilaisilla maksuilla joissakin palveluissa jonkun aikaa. No, esitettävä periaate käyttämättä ja peruuttamatta jätetyn palvelun osalta on se, että tällaisiin sosiaalihuoltolain mukaisiin
lyhytaikaisiin hoito- ja asumispalvelupaikkoihin tämä ei tulisi käyttöön. Lähinnä kyse on esimerkiksi vaikkapa omaishoidon tueksi järjestettävistä jaksohoitopaikoista. Ja näyttää siltä, että tällä hetkellä Kanta-Hämeessä näissä ei peritä tätä maksua, jolloin sekään ei muuttaisi juurikaan sitä käytännettä toiseksi. Sitten tullaan vähän erityyppiseen, eli tähän maksujen niin kuin vapautusmahdollisuuteen, joka tarkoittaa yksilöllisiä vapautusmahdollisuuksia. Ei siis puhuta siitä, että koko maksua ei perittäisi, vaan se, että on yksilölliset mahdollisuudet. Niin laki ei suoraan edellytä näitä terveydenhuollon tasasuuruisten maksujen alentamista, mutta Kanta-Hämeessä näyttää siltä, että lähes kaikissa organisaatioissa terveydenhuollossa on jollakin tapaa käytössä myös tasasuuruisten maksujen alentamis- ja vapautusmahdollisuus. Mutta ne on aika vaihtelevia, että mistä maksuista ja millä tapaa, joten siinä varmasti on yhtenäistämisen tarvetta. Mutta periaatteena esitettäisiin, että myös tälle haettaisiin yhtenäiset ratkaisut, että miten näitä alennetaan tai miten niistä vapautetaan. Sitten tämä on herättänyt paljon keskustelua ja kysymyksiä. Muutenkin tämä maksujen yksilöllinen alentaminen ja perimättä jättäminen. Ja ajatus on, että siihen kun aluehallitukselle tuodaan päätettäväksi ne maksut, niin siinä samassa yhteydessä kerrotaan myös sitten ne alentamisen ja perimättä jättämisen toimintaohjeet. Ja tämähän tarkoittaa siis sitä, että jo laki sanoo, että näin pitää toimia silloin kun tarve on. Ja itse asiassa tämä käytänne pitäisi olla ensisijainen esimerkiksi toimeentulotukeen nähden. Ja toisena kysymyksenä on ollut se, että miten sitten kantahämäläiset asukkaat ja asiakkaat saa tästä tietää, niin esimerkkeinä tuossa se, että tiedottamiseen ja ohjeistamiseen tulee toki panostaa, mutta jo nyt laki velvoittaa, että esimerkiksi asiakaslaskuissa, jotka menee, niin pitää olla tieto siitä mahdollisuudesta hakea tätä alentamista tai perimättä jättämistä. Lisäksi tietysti voi ajatella, että nettisivuilla, somessa varmasti on syytä tätä tuoda esille. Ja kun viedään sitten tätä asiakasmaksuasiaa ja ylipäänsä siihen liittyviä käytänteitä, niin on tosi tärkeää, että meidän ammattilaiset tietää nämä periaatteet ja osaa niissä tilanteissa, joissa kohtaa asiakkaita, niin ohjeistaa mahdollisesti jo sitten tätä varten. Pelastustoimen maksuista vain lyhyt maininta. En oikeassa pysähdy tässä. Tämä on nyt minulle kaikkein vierain, mutta Talikan Petrin viestin perusteella tässä ei mitään aivan erityistä muutosta olisi tapahtumassa. Sitten vielä ihan lopuksi muilta hyvinvointialueilta suoraan www-sivuilta poimittua tietoa, joten voi olla sillä tapaa, että tietoa olisi saatavilla enemmänkin, jos olisi ehtinyt kontaktoida tai jotenkin paremmin perehtyä ja penkoa niitä nettisivuja, mutta ihan tällaisella nopealla läpileikkauksella näytti siltä, että tuossa ensimmäisessä täpässä olevat alueet olivat joko vieneet päätöksentekoon, tai oli jo päätetty maksuista, ja siellä perusperiaatteena on ollut periä asiakasmaksut enimmäismääräisenä tämän laajan asetuksen mukaan. Vantaa-Keravan tunnistettiin, että siellä hiukan erityyppinen tilanne jo lähtökohtaisesti siinä, että miten on valmisteltu tai millainen tilanne on. Muilta hyvinvointialueilta ei löytynyt vielä tässä kohtaa tietoa. Voi olla, että olisi löytynyt, jos olisi mennyt jokaisen päätöksen sisälle, mutta ei löytynyt yleisesti ottaen tietoa. Et voi olla, että niissäkin on jo tehty päätöksiä, mutta toisaalta voi olla niinkin, että osa niistä on tällaisia jo olemassa olevia sote-kuntayhtymiä, jolloin niille ei ole niin hirveätä painetta tällä hetkellä, vaan niillä varmasti maksut on jo osin yhtenäistetty ja ne tuodaan sitten ehkä enemmän vaan niin kuin vuositasolla vahvistettavaksi eteenpäin. Tässä tiiviisti, tiivis aikataulu. Kiitos. Kiitos. Uskon, että selkeytti asiaa monilta osin ja sieltä puheenvuoroja otetaan ja ensiksi Juhani Lehto. Tai kysymyksiä tarkoitan. Tämä on kysymys, joka varmaan Olli Naukkarinen parhaiten pystyy vastaamaan, mutta tämä liittyy tietyllä tavalla näihin kaikkiin kolmeen. Ja se kysymys on se, että kun näitä jatkovalmisteluprosesseja kuvattiin, niin kertaakaan ei mainittu sanaa lautakunta. Ja mä kysyisin ehkä ennen kaikkea näistä Naukkarisen esittämistä asioista, mutta mahdollisesti näistä muistakin, että meneekö nämä missään vaiheessa lautakuntiin? Niin, siinä diassa, jota esitin niistä hallintosääntöasioista, niin kyllä se ajatus on se, että nyt kun nämä lautakunnat saadaan käynnistettyä tällaisella väliaikaisjärjestelyllä, niin kyllähän kevään aikana sitten se niiden rooli täytyy vielä kirkastaa ja
mun mielestä nyt, jos on toimielimiä valittu, niin totta kai ne osallistuu näiden asioiden käsittelyyn, ei kai niitä muuten olisi valittu. Mutta sen verran uskallan nyt tässä sanoa, että tosiaan kyllä siellä muutamia tarkennuksia vaaditaan, että saadaan se rooli niin kuin selkeäksi, varsinkin näissä talousasioissa ja muissa. Näissä asiakasmaksuissa ja tämmöisissä, niin en mä sitäkään näe ongelmana, vaikka siinä olisi lautakunnilla jonkun tyyppinen vaikutusarviointi esimerkiksi tai sen tyyppinen, mutta jos hallitus vastaa taloudesta, niin sitten hallituksen täytyy tietysti päättää ne maksujen suuruudet. En tiedä, vastasiko tämä kysymykseen, mutta... Prosessi lähtee tästä eteenpäin. Sä vastasit ainoastaan siihen, että miten jossain kevään tulevien päätösten jälkeen lautakunnat olisi mukana. Mun kysymys olisi nimenomaan se, että meillä on ne lautakunnat jo nyt. Miksei niitä oteta mukaan tähän nyt jo? Niin, ymmärtääkseni hallintosäännössä on niin, että hallitus päättää ne maksut ja valtuusto päättää ne periaatteet. Eli... No niin, varmaan... Tuliko tämä vastattua nyt? No varmaan tuli. Siis kyllähän lautakunnat voi keskustella erityyppisistä asioista, mutta se käynnistäminen tässä nyt vielä on kyllä kesken niiden osalta. Mutta mä sanoisin, että nämä asiakasmaksut tulee sitten seuraavanakin vuonna käsittelyyn, että ehkä sitten siinä. Seuraava kysymys, valtuutettu Helena Lehkonen. Hyvä, kiitoksia. Kiitos hyvin informatiivisista esityksistä kaikille. Mun kysymykseni koskee tätä informointia kohti asukkaita, jonka mainitsit nyt tuossa kahteen otteeseen. Ryhmämme tuolla ylhäällä keskusteli siitä, että nyt kun meillä on uusi viestintäjohtajakin valittu, niin ylipäätään tämä informointi asukkaiden suuntaan on äärimmäisen tärkeää. Myös paperinen informointi, ehkä jonkinlainen kirje, jonkinlainen ilmaisjakelulehtien mukana jaettava joku lehtinen tai vastaava olisi nyt paikallaan, jossa myös tehtäisiin tutuksi tätä Oma-Hämeen logoa, www-sivua ja somea, jota todennäköisesti tulevaisuudessa tullaan käyttämään. Niitä ei löydetä, jos niitä ei tunnisteta. Mutta kysymys on, miten asukkaita informoidaan muutenkin kuin somen tai www-sivujen kautta. Kiitos. Joo, jos kyse on nyt näistä asiakasmaksuista tai niihin liittyvistä ohjeista tähän yksilölliseen vapautukseen liittyen, niin ajattelen niin päin, että varmasti tämä yleinen tiedottaminen sen jälkeen, kun saadaan päätöksiä aikaan, on tosi tärkeää. Sitten on ajatus ollut sen tyyppinen, että niille asiakkaille, joille sitten lähtee, jolla on esimerkiksi säännölliset palvelut ja se muuttuu, niin voisi lähteä tuossa joulukuussa marraskuun laskutuksen yhteydessä esimerkiksi tiedotetta, jos vaan saadaan päätökset aikaiseksi. Eli kyllä sen tyyppisiä suunnitelmia on, mutta on ihan totta, että täytyy miettiä hyvin monennäköisiä eri väyliä ja täytyy miettiä myös sitä, että miten informoidaan sekä niitä asiakkaita, jo olemassa olevia asiakkaita, ja miten informoidaan yleisesti ottaen kantahämäläisiä. Ja varmaan se myös se niin kuin asiakasmaksujen osalta se informaation painopiste on hiukan erilainen riippuen siitä, että mikä se kohderyhmä on. Ja sitten olisi vielä kolme kysymystä nopeasti otettuna, jotta pysytään aikataulussa. Valtuutettu Aapo Reima. No, tämä on kiva, niin ei tarvitse huutaa. Kiitos esityksistä. Mä kysyn tästä marssijärjestyksestä. Eli nyt tosiaan on näin, että me ollaan käsitelty hallintosääntöä joka kokouksessa paloittain. On sanottu, että muihin palataan myöhemmin. Me ei olla toimivaltakysymyksiä käsitelty, eli valtuuston linjausta, varsinaista linjausta siitä, missä nämä asiakasmaksut käsitellään, semmoista, mistä olisi demokraattisesti keskusteltu, ei ole tehty, koska on käsitelty paloittain ja vain pakolliset, minkä mä tietysti ymmärrän. Mutta nyt tällä päätöksellä valtuusto päättää hyvin epäselviä linjauksia sisältävät perusteet, jossa toisaalta otetaan tiettyihin maksuihin hyvinkin tarkasti kantaa, mutta toisiin hyvin laveasti jätetään suurin osa asioista auki. Nyt pyydän, että esitetään kysymyksiä ja sitten puheenvuorot kokouksessa. Tulee kysymys. Mä kysyn siitä, että mikä tämän marssijärjestyksen peruste on, koska nyt hallitus linjaa nämä asiakasmaksut ilman valtuuston mahdollisuutta ottaa niihin kantaa, koska tässä kokouksessa ei käsitellä hallintosääntöä, vaikka aikaisemmin on
puhuttu, että sitä käsiteltäisiin joka kokouksessa lähtökohtaisesti. Eli mun kysymys on, että miksi hallintosääntö ei ole käsittelyssä tässä kokouksessa? Kiitos. Mä varmaan vastaan. Se hallintosääntö on tosiaan kokonaisuus, ja kuten hyvin siinä valtuutettu esitti, niin sitä ei ehkä kannattaisi ihan joka kerta tuoda paloissa. Ja tässä nimenomaan siinä mekaniikassa, jossa esitin, että on nämä pari iltakoulua ja muuta, niin pyritään nyt siihen dialogiin, että me saadaan joulukuussa se hallintosäännön kaikki kohdat kokonaisuutena muutettua. Ja sitten mitä nyt tulee näihin asiakasmaksuihin, niin mä haluan sanoa vielä sen, kun se jäi tuossa niin kun ehkä tämä lautakuntien rooli ja muu, niin mulla ei henkilökohtaisesti ei ole vastausta siihen kysymykseen, että mikä tässä lautakuntien käynnistämisessä tässä valmistelussa on niin kun tiettyyn pisteeseen asti kestänyt, mutta siinä on kestänyt. Ja nyt kun ne on käynnissä, niin meillä on se toinen puoli siellä, eli siellä nakuttaa se takaraja. Meidän täytyy saada meidän 8 eri, tai itse asiassa niitä on huomattavasti useampi, kun niitä on myös niitä terveyspuolella. Nämä täytyy saada niihin järjestelmämuutoksiin sisään, jotta se laskutus ja niihin liittyvät asiat sinne asiakkaille toimii. Eli me ei voida tehdä, ottaa siinä sellaista riskiä, että se niin kuin venyisi tuonne ihan vuoden loppuun, koska me ei muuten pystytä tekemään niitä muutoksia. Ja siinä on riski sille, että ihmiset saa väärän summaisia laskuja tai ne menee väärään paikkaan. Eli tämä niin kuin aikataulu, jossa nämä asiat niin kuin on ollut tietyssä pisteessä tässä syksyllä ja sitten ne niin kuin ihan konkreettiset toteutukset, niin ne ei kaikilta tosin nyt mahdollista sitä laajempaa keskustelua. Mutta seuraavina vuosina näitä asiakasmaksuja ja sitä, niin sitä varmasti saadaan tarkennettu ja niistä pystytään käymään laajaa keskustelua. Ja en usko, että tämä tulee kerralla valmiiksi tämä asia tässä. Eli 24 alusta voidaan varmasti käydä, ja myös siinä keväällä voidaan käydä keskustelua asiakasmaksuista, kun tehdään talousohjelma. Eli selkeästi näille iltakouluille on nyt tarve päästä näistä muutoksista, tarvittavista muutoksista keskustelemaan, mutta onko vielä asiakasmaksujen perusteisiin liittyvä kysymys? Puheenvuoropyyntö oli Kylliäinen seuraavaksi. Kiitos Satulle tosi mahtavasta esittelystä. Tämä on tosi tärkeä asia ja olen samaa mieltä Aapo Reiman kanssa siitä, että nämä asiat täytyy olla selkeitä. Ja Helena Lehkosta kiitän siitä, että hän kysyi tästä viestinnän puolesta, koska tosi paljon on tullut nyt kysymyksiä kaupunkilaisilta asukkailta siitä, että mitä te siellä oikein puuhatte. Eli nyt on tosi tärkeää myös tämä viestintäpuoli. Mutta minulla on kysymys, joka liittyy asiakasmaksujen perintään. Eli meillähän on suuri ongelma siinä, että nämä asiakasmaksut, sitten kun ne jätetään maksamatta, ne menee perintään, joka on oikeasti todella traagista. Sitten siinä käy niin, että ne kerryttää ja kerryttää, koska nämä perintäfirmathan on aika julmia firmoja. Ja voin diakonityön johtokunnan puheenjohtajana sanoa, että sitten ne on siellä meillä myöskin paljon käsittelyssä nämä perintäasiat. Niin kysyn nyt, että millä tavalla tätä perintää on ajateltu hoitaa ja mikä on niin kuin se tapa, millä tavalla lähdetään ihmisiltä perimään sitten maksamattomia maksuja, vai onko se sama periaate kuin ennenkin, joka on äärimmäisen julma? Kiitos, ja otetaan vielä, siellä oli vieressä toinen kysymys, oliko valtuutettu Heli Lehtilä-Salmi vai näinkö oikein? Ei vai kuka toinen oli, oliko Elise? Kuka siellä oli tummatu? Tässä. Joo, Elise Oikarinen. Joo, kiitos paljon. En tuossa pykälässä 65 pääse tätä kommenttia esittää, niin nyt sitten sanon. Tämä on kiitospuheenvuoro tälle Kanta-Hämeen hyvinvointialueen hallitukselle ja sitten pykälän valmistajalle viranhaltijalle Satu Alakokolle siitä, että olette päättänyt olla perimättä näitä maksuja lapsiperheiden tilapäisestä ja säännöllisestä kotipalvelusta. Se on todella arvokasta ja erittäin viisas päätös. Se on positiivinen signaali perheiden suuntaan ja heijastelee niitä arvoja, että halutaan Oma-Hämeessä panostaa ennaltaehkäiseviin palveluihin ja nähdään ennaltaehkäisevän palvelun tärkeys. Lapsiperheiden kotipalvelu on juuri tätä.
että iso kiitos koko kristillisdemokraattien valtuustoryhmä kiittää tästä päätöksestä ja sitten, tai esityksestä. Kiitos. Ja sitten vastaus siihen ainakin yhteen kysymykseen, mikä tuli. No joo, siis perintätoimesta, mä en tiedä, osaisiko Jussi enemmänkin vastata, niin kuin niistä ihan puhun, lähtikö kuuluun. Perintätoimista, niin en tiedä ihan tarkemmin, että miten niin kuin niistä on sovittu, mutta mä ajattelen jotenkin niin päin, että nimenomaan se yksilöllinen mahdollisuus siihen asiakasmaksujen vapautukseen ja alennukseen on se keino, jolla pyritään välttämään sitä perintään lähtemistä. Ja mä ajattelen, että siinä pitäisi onnistua, koska niin kuin nimenomaan se mahdollista silloin sen, että tällaista prosessia ei käynnisty. Et se on ehkä niin kuin enemmän oma ajattelu siitä, että se on, siinä on onnistuttava. Hyvä, kiitokset tästä infosta meidän viranhaltijoille. Uskon, että se oli hyödyllistä kokouksen kulunkin sujuvoittamiseksi ja me palaamme kokoukseen ja käsittelemään kohtaa 62. Tarkastuslautakunnan varajäsenen valinta. Aluehallitus esittää valtuustolle, että aluevaltuusto valitsee tarkastuslautakuntaan Sanna-Maria Ojalle henkilökohtaisen varajäsenen lautakunnan jäljellä olevaksi toimikaudeksi. Avaan keskustelun. Tuleeko esityksiä? Kuka se? Joo. Tiina Metsäranta, valtuutettu Tiina Metsäranta. Kiitos. Valta kuuluu kansalle -puolue esittää Sanna-Maria Ojan varajäseneksi allekirjoittanutta Tiina Metsäranta. Kiitos. Ja esitys on, että Tiina Metsäranta valittaisiin varajäseneksi. Ei muita pyydettyjä puheenvuoroja. Päätän keskustelun ja valitaan yksimielisesti. Onneksi olkoon. Kohta 62 on loppuun käsitelty. Kohta 63, aluevaltuusto vuoden 2023 kokous, aikataulu. Aluehallitus esittää valtuustolle, että aluevaltuusto hyväksyy vuotta 2023 koskevat kokouspäivät. Avaan keskustelun. Päätän keskustelun. Hyväksytään esityksen mukaisesti. Asia on loppuun käsitelty. Kiitos. 64. Sisäisen valvonnan ja riskienhallinnan perusteet on meillä käsittelyssä. Aluehallituksen esitys aluevaltuustolle on seuraava. Valtuusto päättää hyväksyä liitteenä olevan sisäisen valvonnan ja riskienhallinnan perusteet ja avaan tästä asiasta keskustelun. Ja tähän liittyen poikkeuksellisesti pyytäisin, että jos Jussi Savola lyhyesti avaisi tätä asiaa siitä näkökulmasta, että mitä tämä dokumentti niin kuin kaikkinensa kattaa, koska siitä oli ryhmien kokouksissa ennen tätä hiukan epäselvyyttä, että minkälaiset asiat ikään kuin on tämän piirissä ja mitä sitten on mahdollisesti tulossa seuraavissa vaiheissa, niin Jussi Savola. Kiitoksia puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Ensinnäkin muutamat käsitteet on ehkä syytä tarkentaa tässä kohtaa. Eli tällä sisäisellä valvonnalla varmistetaan käytännössä muun muassa, että asetetut tavoitteet saavutetaan ja toiminta on lakien, sääntöjen, ohjeiden ja päätösten mukaista. Ja toisaalta riskienhallinta sitten tunnistaa, järjestelmällinen ja ennakoiva tapa tunnistaa näitä riskejä. Tämä asiakirja, joka tällä hetkellä on käsittelyssä, niin se on hyvinvointialueesta annetun lain mukaan yksi valtuuston tehtävistä, eli tämä pitää valtuustossa päättää. Tämä on sellainen kattoasiakirja, jolla aluevaltuusto edellyttää, että kaikissa toiminnoissa ja kaikilla organisaation tasoilla on riittävä sisäinen valvonta ja riskienhallinta. Tämä ei ole suinkaan sellainen dokumentti, että tähän tämä nyt sitten jää, vaan se on sitten aluehallituksen tehtävänä ohjeistaa sitä tarkemmin, hyväksyä erilaisia ohjeita ja varmistua siitä asianmukaisesta järjestämisestä ja toimeenpanovalvonnasta ja niin edelleen. Ja edelleen tämä sitten menee organisaatiota alaspäin, sitten lautakunnat vastaa sitten oman toimialueensa osalta ihan vastaavasta asiasta. Että tuossa ennen kokousta käytiin keskustelua tästä omavalvonnasta ja valvonnasta ylipäätään, niin sitä koskevat asiat on järjestetty sitten hyvinvointialueella viranhaltijoiden toimesta ja tätä koskevia ohjeita, omavalvontasuunnitelmaa ja niin edelleen tullaan sitten hyväksymään jatkossa. Eli tämä dokumentti, mikä nyt hyväksytään, luo vaan sen puitteet sille ja jatkossa sitten täsmennetään yksityiskohtaisimmilla ohjeilla, miten tämä tullaan niin kuin hyvinvointialueella järjestämään. Ja oliko puheenvuoropyyntöjä muita tähän kohtaan? Valtuutettu, varavaltuutettu Kristiina Ruuskanen.
Kiitos puheenjohtaja. Arvoisa aluevaltuusto, tämä on todella tärkeä asiakirja. Kiitos, että se on täällä ja hyvä dokumentti on. Pidin erityisen hyvänä, että siellä korostetaan kaikkien esihenkilöiden vastuuta sisäisessä valvonnassa ja riskien hallinnassa. Jatkotyöstämiseen, hyvä, että tässä avattiin tätä, että jatkotyöstämistä tulee, niin korostaisin, että tässä tapauksessa kouluttaminen ja osaamisen päivittäminen kaikille esihenkilöille on erityisen tärkeää myös tässä teemassa. Haluaisin vielä kysyä, että asiakirjassa viitataan eettisiin periaatteisiin, että mihin eettisiin periaatteisiin viitataan. Sitten nostaisin esiin, että laillisuusvalvonta, esimerkiksi eduskunnan oikeusasiamiehen toiminta, on jotain, mikä antaa organisaatiolle hyviä mahdollisuuksia oppia virheistä. Ja ajattelen, että tämän tasoisessa asiakirjassa ja vähintään jatkossa olisi tärkeää viitata laillisuusvalvontaan. Kiitos. Kiitos. Ei muita pyydettyjä puheenvuoroja. Päätän keskustelun ja näin ollen valtuusto hyväksyy yksimielisesti liitteen olevan sisäisen valvonnan ja riskienhallinnan perusteet oluhallituksen esityksen mukaisesti. Asia loppuun käsitelty. Kiitos. Kohta 65. Asiakasmaksujen periaatteet Kanta-Hämeen hyvinvointialueella. Aluehallitus esittää valtuustolle, että valtuusto päättää hyväksyä edellä kuvatut sosiaali- ja tuossa esityksessäkin aiemmin kuvatut sosiaali- ja terveydenhuollon ja pelastuslaitoksen asiakasmaksujen yleiset periaatteet noudatettavaksi Kanta-Hämeen hyvinvointialueella. Avaan keskustelun tästä asiasta. Ja siellä oli pyydettyjä puheenvuoroja sitten jo ihan. Pitäkää käsiä pystyssä, niin saako. Niin, saadaan nämä puheenvuoropyynnöt kaikki poimittua. Ja nyt käydään keskusteluun, että valtuutettu Minna Beelik ensimmäisenä. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, muut kokousta seuraavat. Tämä ensimmäinen valtuustokausi on aloitettu melkoisessa epävarmuudessa vailla tarkkaa tietoa tulevasta. Hallintosääntöä on tuotu palasina hyväksyttäväksi ja siihen on luvattu palata useaan kertaan. Sitä on sovittu muokattavan tarpeisiin sopivaksi, kunhan asiat palapalalta selkenevät. Jossain kohtaa luvattiin, että se olisi käsittelyssä alkuun jokaisessa kokouksessa. Tällä hetkellä päätäntävalta monessa asiassa hyvinvointialueen ylimmän päättävän elimen eli meidän aluevaltuuston sijaan on aluehallituksella ja edelleen taas virkamiehillä. Asiakasmaksut ovat hyvinvointialueen asukkaiden kannalta merkittävässä osassa. Nyt me olemme päättämässä asiakasmaksujen periaatteista. Nykyisen hallintosäännön mukaan yksityiskohdat asiakasmaksuista, kuten euromäärät, ovat aluehallituksen päätäntävallassa. On kuitenkin tärkeää, että asiakasmaksusta päätettäessä päätöksentekoon osallistuu laajasti hyvinvointialueen asukkaiden vaaleilla valitsemia päättäjiä. Niitä, jotka laajasta näkökulmasta ymmärtävät sekä palveluita että niiden käyttäjien erilaisia elämäntilanteita. Mitä laajempi katsantokanta, sitä reilumpaa tämä on myös alueen asukkaille. Meidän valtuutettujen on pidettävä huoli siitä, että tärkeät asiat tuodaan meille aluevaltuustolle päätettäviksi. Tämän vuoksi siinä kohtaa, kun hallintosääntö on seuraavan kerran käsittelyssä, tulisi päätösvalta ja asiakasmaksujen euromäärästä siirtää aluevaltuustolle. On myös kysytty, että koska me aletaan päättää niistä ihan oikeista asioista, niin tässä olisi yksi sellainen. Kiitos. Kiitos ja seuraava puheenvuoro valtuutettu Aino-Kaisa Pekonen.
Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja muu kokousväki. Käsittelemme nyt asiakasmaksujen periaatteita hyvinvointialueillamme, joten ihan muutama periaatteellinen sana asiakasmaksuista lienee paikallaan. Kuten Satu Alakokko tuossa esittelyssä totesi, niin ollaan äärimmäisen tärkeiden asioiden äärellä. Ensinnäkin on hyvä muistaa, että sote-uudistuksen yksi keskeinen tavoite oli väestön terveyserojen kaventaminen, ja asiakasmaksuilla on tässä aivan merkittävä rooli, sillä asiakasmaksut saattavat olla joissain tapauksessa jopa hoidon esteenä. Suomessahan sosiaali- ja terveydenhuollon asiakasmaksut jakautuvat ylipäätään vähän epäreilusti, kun työssäkäyvä väestö saa palvelut työterveyshuollon kautta maksutta, kun taas pienituloiset eläkeläiset, kotona lapsia hoitavat sekä työttömät maksavat terveydenhuollon asiakasmaksuja saadakseen hoitoa. Asiakasmaksujen periminen sote-palveluista ei ole välttämätöntä. Esimerkiksi Helsingissä terveyskeskuslääkärin vastaanotto on edelleen asiakkaalle maksutonta, ja näin on myös ensi vuonna. Vasemmistoliiton valtuustoryhmän mielestä Kanta-Hämeen hyvinvointialueellakin voitaisiin jättää terveyskeskuskäynneistä asiakasmaksu perimättä, kuten Helsingissä. Jos tämä maksu kuitenkin nyt sit otetaan käyttöön, niin se voidaan periä enintään 41,80 euron vuosimaksuna tai enintään 20,90 € kertamaksuna. Ja tämän maksun saa periä sitten ainoastaan 3 ensimmäiseltä käynniltä samassa terveyskeskuksessa kalenterivuoden aikana. Näin terveyskeskusmaksuista säädetään laissa, ja tämä linjaus olisi ollut hyvä kirjata myös tähän Kanta-Hämeen hyvinvointialueen asiakasmaksujen periaatteisiin. Vielä muutama sana lainsäädännöstä. Tätä asiakasmaksulakiahan on tällä hallituskaudella uudistettu parempaan suuntaan, ja uusi laki on jo astunut voimaan. Tämän uudistuksen myötä esimerkiksi hoitajan vastaanotosta ei voida enää periä maksuja. Samoin alaikäisten asiakkaiden poliklinikkamaksuista tai avosairaanhoidon mielenterveyspalveluista ei enää maksuja peritä. Samalla myöskin säädettiin näistä pitkäaikaisen asumispalvelun asiakasmaksuista, mikä sitten yhdenmukaisti erittäin kirjavaa käytäntöä ja lisäsi palveluiden piirissä olevien ihmisten yhdenvertaisuutta. Tämä uusi laki korostaa asiakasmaksujen kohtuullistamista, ja siksi olisikin tärkeää pohtia täällä Kanta-Hämeessä, onko meidän välttämätöntä periä asiakasmaksuja korkeimman mahdollisen taksan mukaan, vai onko meillä mahdollista madaltaa asiakasmaksuja hyvinvointialueen toiminnan käynnistyessä. Nämä hyödyt ovat kuitenkin moninaisia. Hoitoon hakeutumisen kynnys voi madaltua, joka mahdollistaa sitten myöskin tämän varhaisen puuttumisen. Ja tämä taas toisi säästöjä tulevaisuudessa, kun raskaampia palveluita mahdollisesti ei tarvittaisi. Lain mukaan jatkossa hyvinvointialueet ovat velvollisia antamaan asiakkaalle tiedon myöskin näiden maksun alentamisista tai perimättä jättämisistä. Ja tämä on erittäin tärkeä asia, ja mielestäni se vaatii hieman täsmentämistä tähän käsiteltävänä olevaan periaatepaperiin. Ja teenkin tässä siksi esityksen, että asiakasmaksujen alentamisen ja maksuista vapauttamisen ohjeistus, mukaan lukien tiedotus ja asiakkaan henkilökohtainen ohjaus sekä alennusten kautta vapautusten myöntäminen määräajaksi valmistellaan vuoden loppuun mennessä ja tuodaan valtuustolle päätettäväksi. Arvoisa puheenjohtaja, ihan loppuun vielä muutama sana näistä niin sanotuista sakkomaksuista, joita voidaan periä käyttämättä ja peruuttamatta jätetyistä palveluista, myöskin niistä palveluista, jotka ovat muutoin maksuttomia. Mä pyytäisin harkitsemaan vielä kertaalleen, että mihin nämä sakkomaksut sitten tosiasiallisesti kohdennetaan. Meidän Vasemmistoliiton valtuustoryhmä ei pidä oikeudenmukaisena sitä, että esimerkiksi nämä mielenterveys- ja päihdepalvelut, jossa avohoidon käynnit ovat maksuttomia, alettaisiin sitten sakottamaan näistä käyttämättä jääneistä vastaanottokäynneistä. Jos ihmisen elämänhallinta on sillä tolalla, että ei pysty saapumaan edes sille vastaanottokäynnille, niin miten me oletetaan, että sitten pystyy maksamaan näistä käyttämättä jääneistä poliklinikkakäynneistä nämä sakkomaksut. Ja tällaiset sakkomaksut kerryttää
muutonkin kohtuuttomassa tilanteessa olevan ihmisen taakkaa ja estää mahdollisesti sitten se hoitoon hakeutumisen jatkossa. Ja samalla vielä totean, että kun näitä sähköisiä varausjärjestelmiä luodaan, niin samassa yhteydessä olisi syytä varmistaa, että varatusta ajasta tulee sitten se muistutus varauksen tehneelle, ehkä heti siinä varauksen yhteydessä ja vielä toisenkin kerran vielä siellä vuorokausi ennen sitä varattua aikaa. Näin arvoisa puheenjohtaja, tämän pitkän puheenvuoroni sisälsi tässä muutamia periaatteellisia huomioita ja hieman yksityiskohtaisempaa pohdintaa ja myöskin yhden esityksen. Ja kuten tässä jo äsken keskustelussa todettiin tuon esittelyn aikana, niin olisi hyvä, että valtuusto näistä asiakasmaksuista päättäisi. Valtuutettu Juhani Lehto. Arvoisa valtuusto. Tämä päätösesitys on esitys muodoltaan epämääräinen. Päätösesityksen mukaan hyväksytään edellä kuvatut perusteet, ja se edellä kuvattu on esittely- ja perustelutekstissä. Esittelijän perustelutekstiin ei voi muutoksia tehdä kuin esittelijä itse. Siksi on tehtävä tämmöisiä lisäysehdotuksia, niin kuin Aino-Kaisa Pekosen ehdotus oli. Ja tämä on hyvin epätäsmällinen myös, että mitä se tarkoittaa, että ne on kuvattu. Kyllä mä olisin sitä mieltä, että tällaiset esitykset pitäisi olla päätösesityksen liitteenä ja vapaasti käsiteltävissä silloin, kun niistä päätetään. Se selkeyttäisi tällaista. Mitä tapahtuu, jos tämän esityksen mukaisen päätös tehdään täällä ja joku muotoseikalla tekee siitä valituksen? Luultavasti ei tee, mutta aina se on mahdollista. Tämä on sisällöllisesti epämääräinen. Mä hieman epäilen, että tässä on jäänyt mielenterveyspalveluiden maksutilanne kokonaan miettimättä, koska ne on hyvin pitkälle samanlaisia kuin näiden maksamatta, käyttämättä jääneiden palveluiden osalta kuin ne sosiaalipalvelut, joiden osalta sitä maksua ei peritä, vaikka jäisi käyttämättäkin. Eli tämän ymmärrän hyvin, koska valmistelutoimistossa on vasta sinne tulleita ihmisiä ja näin voi käydä, mutta epätyydyttävää tämä on, tai tuntuu siltä, että ihan loppuun asti ei ole mietitty. Kaiken kaikkiaan mä olen vähän sitä mieltä, että tämä, paitsi että tämä on niin kuin muodollisesti hankala ja täällä on selvästi joitakin puutteita, niin tämä nyt ei ole oikein se, mitä minä odotin, että siltä perusteet päätökseltä, jota laki edellyttää. Ei täällä ole perusteita, sosiaalisia perusteita. Täällä ei ole tavoitteita siitä, että mitä täällä tapahtuu ja niin edelleen. Mä ymmärrän, että myöhemmin joudutaan miettimään esimerkiksi kannustevaikutuksia, mutta perusteissa sen olisi voinut jo kirjoittaa tässä vaiheessa. Osa maksuista ei kannusta esimerkiksi, sanotaan vaikka näiden digitaalisten palvelujen käyttöön, ei kannusta se, että niiden maksut on samat kuin nämä käyntipalveluista maksettavat. Tässä vaiheessa mä ymmärrän sen, että pääasiassa tämän häiriöttömän siirtymän vuoksi ei tehdä isoja muutoksia maksuihin. Ja niinhän tässä tehdään. Tämä on hyvin konservatiivinen pääasiassa kuin tämä entinen. Mä kuitenkin toivoisin, että yksi asia olisi sellainen, joka saataisiin nopealla aikataululla tässä hyvinvointialueessa vähän parempaan kuntoon, joka ei sinänsä ole kauhean ongelmallinen maksumääritysten suhteen, vaan nimenomaan käsittelyprosessien suhteen. Ja se on tämä maksuista vapauttaminen ja alentamisen käsittely. Se on ehkä se kaikkein kovin juttu, jossa sairas ihminen joutuu paitsi sairauden takia ahdinkoon, niin myös helposti taloudelliseen ahdinkoon. Tätä on usein käsitelty ja täälläkin näissä perusteissakin vähän niin kuin taas tiedotusongelma. Ei se mikään tiedotusongelma monissa maksuissa ole. Kyllä me saadaan siinä laskussa hyvin selvä kielinen ilmoitus siitä, että jos ei sulla ole varaa tähän, niin sulla on mahdollisesti oikeus saada vapautus tai alennus tähän
maksuun. Se on joka ainoassa laskussa. Ei se ole siinä mielessä tiedotusongelma. Ongelma on se, että tieto ei riitä. Jos ei hakemuksen sisältövaatimuksia yksinkertaisteta, kuten osittain meidän sairaanhoitopiirissä on tehty, tarvittaisiin yhtä paljon neuvontaa kuin toimeentulotukihakemuksen käsittelyyn, koska se on hyvin samanlainen hakemus kuin toimeentulotukohakemus. Siinä pitää pystyä selvittämään, että miksi ei ole sitä maksukykyä. Ja se tarvittaisiin ehkä palvelua käytettäessä, eikä vasta sitten, kun lasku jälkikäteen tulee, eikä ole sitä neuvojaa lähellä, ei saa edes aikaa sille työntekijälle, jolta voisi kysyä neuvoa, ainakaan maksuajan puitteissa, jos nyt sitten on niin aktiivinen, että lähtee sitä neuvoa pyytämään. Ja nykyohjeiden mukaan jokaisesta maksusta olisi haettava erikseen vapautusta. Ei ole mahdollista saada määräaikaista vapautusta tai alennusta, vaikka olisi tiedossa, että maksuja on tulossa monesta eri käynnistä ja muusta palvelusta. Ollaan sairaalassa, tiedetään, että tarvitaan kuntoutusta, tiedetään, että pitää käydä seurantakäynneillä, saattaa samalla henkilöllä olla hammaslääkäri vastaanottoja ja niin edelleen. Ja ne vasta yhdessä tuottaa sen ongelman. Ei nämä parinkympin terveyskeskuskäyntimaksu tai vähän yli 40 poliklinikkakäyntimaksu, ei ne sinänsä ole sellaisia, että ne kovin montaa ihmistä panee ahdinkoon, vaan se on se kokonaistilanne yhdessä vielä sitten lääkkeiden hankinnan omavastuun ja eräiden muiden sairauskulujen takia. No nyt voidaan sanoa, että onhan meillä asiakasmaksukatto. Noin vajaa 700 euroa näistä meidän asiakasmaksuista, lääkkeiden omavastuuskatto myös noin 700 euroa ja muistaakseni matkakulujen korvauksissa 300 euroa niille, jotka joutuu vielä matkustamaan tässä yhteydessä. Kyllä, niitä molempia lähdetään laskemaan aina uudestaan kalenterivuoden alusta. Ja se tekee tämän kiireelliseksi. Et itse asiassa ne vuoden ensimmäiset kuukaudet on ne, joissa tulee kaikkein eniten näitä. Ja tässähän on kysymys, muistakaa hyvät ihmiset, tässä on kysymys tuhansista maksuista, jopa tuhansista henkilöistä, joihin tämä kohdistuu pelkästään Kanta-Hämeessä. Voi arvioida valtakunnallisten lukujen perusteella, kun Kanta-Häme on hyvin keskimääräinen maakunta kaiken kaikkiaan, että meillä tulee noin 15 000 ulosottoa sosiaali- ja terveyspalvelumaksujen takia vuodessa. Eli siis on käyty kaikki perintätoimet ja vaatimukset ja muut läpi, ja sitten tulee vielä, mennään loppujen lopuksi ulosottoon asti. Tämä on vakava juttu, ja tämä on tavattoman tärkeä yhdenvertaisuuskysymys. Ja hyvä on, Satu Alokakko ilmasti, että näitä asioita katsotaan tarkkaan tätä päätöstä valmistellessa. Hyvä Satu, katsotaan ihan tosissaan tarkkaan niitä, ja voisi ajatella, että meidän terveyslautakunta tai hyvinvoinnin ja terveyden ja toimintakyvyn lautakunta ja lasten ja perheiden lautakunta ja ikääntyneiden lautakunta, kaikki myös katsoisi, että mitä tälle tehdään, kun tämä ei ole nyt vaan tiedotuskysymys. Lopetan. Valtuutettu Heini Ristavara. Arvoisat valtuutetut, virkamiehet ja muut kuulijat. Olemme päättämässä asiakasmaksujen periaatteista ja keskustan aluevaltuustoryhmä haluaa nostaa esiin seuraavia asioita. Hyvinvointialueelle esitetään periaatetta, että se ottaa käyttöön valtioneuvoston vahvistamat asiakasmaksujen enimmäismäärät. Kun näitä maksuja määritellään, täytyy arvioida yleistasolla tarkkaan, minkälainen maksukyky asiakkaalla on ja minkälaisia korotuksia palvelua käyttävien taloudellinen tilanne kestää. Kun puhutaan tilanteesta, että sairauden vuoksi ihmisen toimintakyky on heikentynyt, niin voidaan olla varmoja, että myös taloudellinen tilanne on heikko ja siten palveluiden hinnat pitäisi pitää sellaisina, että niitä voidaan oikeasti käyttää. Erityisesti olemme huolissamme siitä, minkälaisia korotuksia on tulossa muun muassa vammaisten ja ikäihmisten maksuihin,
sillä heidän asiakasmaksukorotuksiin tai palvelujen muuttamiseksi maksulliseksi tulee suhtautua harkitsevan kielteisesti. Mikäli asiakasmaksuja nostetaan kohtuuttomasti, se voi tarkoittaa sitä, että palveluja ei enää käytetä, joka taas voi tarkoittaa sitä, että joudutaan turvautumaan nopeammin muihin rankempiin palveluihin. Kohtuuttomat asiakasmaksut voivat tuottaa myös sen, että joudutaan ulosottokierteisiin ja ne tilanteet täytyisi ehdottomasti välttää asiakasmaksuperiaatteita valmisteltaessa. Asiakasmaksuasioihin ottaa kantaa myös uusi vammaispalvelulaki, joka on uudistumassa. Sillä se voi toteutuessaan valmisteluvaiheen mukaisena olla iso vaikutus muun muassa vammaisen erityishuoltona järjestetyn aamu- ja iltapäivän toiminnan maksuihin, päivätoiminnan kuljetusten ja laitosasumisen asiakasmaksuihin. Ennen nämä ovat olleet maksuttomia, mutta lain tullessa voimaan esitetynlaisena antaa se hyvinvointialueelle luvan periä näitä uusia maksuja vammaisilta ja heidän perheiltään. Siitä ei ole vielä varmuutta, millä aikataululla ja sisällöllä laki tulee voimaan, mutta mielestäni hyvinvointialueen tulisi arvioida jo periaatetasolla ottaa kantaa, voidaanko näistä periä vammaisilta ja heidän perheiltään maksu, vaikka laki sen oikeuden antaisi. On arvioitu, että mikäli laki toteutuu esitetyn mukaisena, voi se lisätä vammaisen lapsen perheen kustannuksia jopa 2000 euroa kuukaudessa. Ja jos taloudellista syistä ei suurista asiakasmaksusta johtuen ei voida vammaiselle lapselle järjestää riittäviä palveluja, tulee se kuormittamaan koko vammaisen lapsen perheen voimavaroja kohtuuttomasti. Mikäli maksut taas estävät sairastuneen tai vammautuneen osallisuutta arjen tärkeisiin toimintoihin, voi se tuottaa eristäytymistä tärkeistä osallisuuden kokemuksista. Asiakasmaksuissa tulee huomioida näiden erityisryhmien palveluiden maksuttomuus. Toinen tärkeä asia on nimenomaan tämä asiakasmaksualennusten ja poistoperiaatteiden nopean valmistelun etenemisen vauhdittaminen. Onko tosiaan niin, että kun asiakas saa asiakasmaksun tammikuussa, niin mahdollisuutta hakea poistoa ei vielä ole? Eli asiakkaalle on kohtuuton tilanne, että maksut nousevat ja hän joutuu turvautumaan toimeentulotukeen ja tilanne voi johtaa myös ulosottoon ja maksuhäiriömerkintöihin. Olemme myös huolissamme, miten pitkään vielä asian valmistelua tehdään. Olen itse ollut valmistelemassa Kanta-Hämeen sairaanhoitopiirin asiakasmaksupoisto-ohjeistusta ja se on todella työläs prosessi. Ja nyt pitäisi valmistella koko hyvinvointialueen sote-kentälle ohjeistus sekä varata tähän riittävästi henkilökuntaa sekä kouluttaa asiasta ja tehdä prosessista asiakkaalle myös helppo ja että hän saisi siihen ohjeistusta ja apua. Miten pitkään siihen menee? Niin pitkään kuin asiakkaalle ei ole hänelle kuuluvaa lakisääteistä oikeutta, mahdollisuutta poiston hakemiseen, niin onko meillä päättäjillä oikeutta korottaa maksuja tappiin asti? Toivon, että nämä keskustaryhmän esiin nostamat asiat huomioidaan asian jatkovalmistelussa ja päätöksenteossa. Valtuutettu Johannes Koskinen. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät aluevaltuutetut. Nämä asiakasmaksut tulevat meille nyt tämän pioneerihallintosäännön mukaan. Niiden perusteet valtuuston päätettäväksi ja sitten itse asiakasmaksut aluehallitukselle. Mutta tämä on varmasti sellainen kysymys, tämä toimivalta, joka tulee siinä isossa hallintosäännön tarkistuksessa uudelleen syynättäväksi, että mikä on järkevää. Nämä asiakasmaksut ovat oikeastaan ainoa suora tulonlähde hyvinvointialueelle, josta aluevaltuusto voisi päättää. Mutta toisaalta on kysymys hyvin monitasoisesta maksujen joukosta, jossa se tavallaan se yksityiskohtaisuuden taso voi olla sitten vähän liikaa näin monijäsiniselle toimielimelle tehtäväksi, mutta on mahdollista siinä jatkossa sitten säätää joko koko maksuit aluevaltuustolle tai sitten tehdä joku välimuoto tai sitten tämä nykyinen, että vaan nämä perusteet on aluevaltuustolle. No tässä varmaan kritiikissä on sijaa siihen, että kun tähän ensimmäisen kerran kirjoitetaan tämmöiset perusteet, niin ne ei ole kovin jämptit eikä oikein sellaisia normiluonteisia, niin kuin yleensä pitäisi olla silloin, kun puhutaan tämmöisen puitepäätöksen tekemisestä, jonka varassa sitten tehdään yksityiskohtaisemmat päätökset. Mutta ne on kuitenkin selvästi suuntaa antavia ja rajaavat sitä aluehallituksen päätösvaltaa. Toinen vaihe, missä
aluevaltuusto päättää, on sitten ensi vuoden budjetti. Ja sen osanahan on se näiden asiakasmaksujen kertymä. Ja siinä yhteydessä voi taas aluevaltuusto antaa ohjausta vaikkapa tästä, miten tiukasti näitä maksuvapautuksia ohjataan ja annetaan, miten perinnän suhteen pitää toimia. Näiden asiakasmaksujen kohdaltahan on hyvin monessa portaassa tätä kohtuullisuusarviointia. Et ensin on tietysti se maksujen tason päättäminen. Tärkeintä tietysti on se ensimmäinen, että sitä hoitoa tai palvelua saa. Et se on kaikille tärkein kynnys. Ja sitten kun se saadaan, niin sitten on määriteltävä ne maksut. Ja sitten on tämä kohtuullistamismahdollisuus siinä jo maksun määräämisen yhteydessä, vapauttamismahdollisuus jopa kokonaan. No sitten tulee vastaan tämä maksukatto, missä vaiheessa nämä Kela sitten täyskorvauksen piiriin saattaa nämä maksut, että ei asiakkaalle jää maksettavaa. Tämähän on hyvin tärkeä muutos yksittäisen asiakkaan kannalta, että kun tähän saakka siinä on ollut useista maksun perijöistä kysymys, kun sitä maksukattoa kerrytetään. Ja nythän valtaosalla asiakkaista se on tämä sama hyvinvointialue. Ja hyvin tärkeää olisi, että myös meidän nämä talousjärjestelmämme, tietojärjestelmämme rakennetaan niin, että tälle asiakkaalle tulee se summafunktio, eli näiden kertyneiden laskujen summakäyttö, jolloin helpottaa sitä. Tuossa perusteessa kirjoitetaan aika yksioikoisesti, että asiakkaan pitää seurata sitä maksujen kertymää. No niin se periaatteessa tietysti täytyy olla, koska muilla ei ole sitä täyttä tietoa, mutta tälle asiakkaalle pitää tehdä helpoksi saada se tieto näistä hyvinvointialueen tietojärjestelmistä, että paljonko sitä maksutaakkaa on kertynyt. Ja sitten se neljäs vaihe, missä tätä kohtuullistamista mistä tapahtuu, on sitten se perintä tai perimättä jättäminen. Ja sitä varmasti joudutaan tässä ajan myötä linjaamaan, että miten tehdään. Minusta olisi järkevää, että näin iso organisaatio itse hoitaisi perintätoimen yhdessä jonkun vaikkapa kuntavetoisen taloushallinnon järjestäjän kanssa, eikä annettaisi näille ahnaille tiuhaan laskuttaville perintäyhtiöille tätä koko tehtävää. Mutta nämä on sellaisia jatkovalmistelun asioita, ja kyllä valtuusto pääsee monessa vaiheessa tähän puuttumaan, ja nyt tämän keskustelun pohjalta varmasti on tullut riittäviä eväitä siihen hallintosäännön ison remontin valmisteluun, eikä me tässä yhteydessä voida ottaa sitä ikään kuin yhtenä asiakohtana, kun esillä on vaan tämä asiakasmaksujen perusteiden päättäminen. Kiitos. Valtuutettu Tiina Metsäranta. Kiitos. Arvoisa puheenjohtaja, arvoisat aluevaltuutetut ja arvoisat hyvinvointialueen asukkaat. Tämä mun puheenvuoron piti olla alun perin kannatuspuheenvuoro, mutta tuossa ennen kokousta kuulin, että nyt ei ole mahdollisuuksia tehdä näitä muutosehdotuksia hallintosääntöön, joten olkoon tämä mun puheenvuoro nyt ehkä sitten tämmöinen huomio tai eväste, millä nimellä sitä kutsutaankaan. Käsittelemme pykälää 65 asiakasmaksuista ja niiden määrittelemisestä. Hallintosääntöömme on kirjattu. Aluevaltuusto päättää hyvinvointialueen palveluista ja muista suoritteista perittävien maksujen yleisistä perusteista. Aluehallitus päättää tarkemmin maksujen perusteista ja euromääristä, ellei toimivaltaa tässä säännössä tai muutoin ole muualla määrätty muulle viranomaiselle. Haluan ilmaista huoleni tästä lausekkeesta, koska aluehallituksessamme eivät ole kaikki puolueet edustettuina, ja nyt pykälää käsiteltäessä on mahdollisuus tuoda aiheeseen liittyviä näkökulmia esiin. Aluehallituksemme koostuu pienestä osasta aluevaltuutettuja, jotka ovat kaikki hyväosaisia ihmisiä. Joten huonompiosaisten ihmisten näkökulma asiakasmaksujen osalta voi päätöksiä tehtäessä jäädä liian vähälle huomiolle. Hyvinvointialueellamme asuu monenlaisessa tilanteessa olevia ihmisiä, eivätkä suinkaan kaikki huonompiosaiset ole oikeutettuja toimeentulotukeen tai muihin etuuksiin syystä tai toisesta. Esimerkiksi omistusasunnossa asuva pienituloinen ei näitä tukia saa, koska hänellä katsotaan olevan omaisuutta, siis katto pään päällä ja seinät ympärillä, mitkä eivät kuulu vuokranantajalle.
Monesti juuri tämä ihmisryhmä unohtuu päätöksiä tehtäessä, ja kuitenkin tilanne voi olla se, että asiakasmaksut voivat kaataa koko kuukauden tai useammankin kuukauden talouden. On tärkeää, että kaikki hyvinvointialueen ihmisryhmät tulee huomioitua näitä isoja päätöksiä tehtäessä. Mitä erilaisemmista lähtökohdista päätöksentekijät tulevat, sitä varmemmin mahdollisimman monenlaisen hyvinvointialueen asukkaan ääni tulee kuuluville. Olemme kaikki saaneet hyvinvointialueemme asukkaalta mandaatin olla edustamassa heitä tärkeitä päätöksiä tehdessämme, kaikkien heidän hyväksi. Joten mielestäni aluehallitus on liian pieni ihmisryhmä päättämään perittävien asiakasmaksujen euromääristä, ja siksi olenkin sitä mieltä, että euromääristä pitäisi päättää aluevaltuustossa, ja yhdyn aluevaltuutettu Pelikin esittämään huoleen. Mielestäni asia pitäisi ottaa tarkasteluun seuraavassa hallintosäännön päivityksessä. Kiitos. Valtuutettu Mia Nahkuri. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja muut kokousta seuraavat. Tässä on käytetty erittäin ansiokkaita puheenvuoroja siitä, että minkälaisia vaikutuksia näillä asiakasmaksuilla voi pahimmillaan olla. On erittäin tärkeää, että tällaista lähetekeskustelua käydään, koska tästä sitten näitä asioita työstetään eteenpäin. Oikeastaan tässä valtuutettu Koskinen vei jo osittain sanat suusta, kun olin tulossa tänne oikeastaan puhumaan siitä, että nyt kun tässä tuodaan näitä ongelmakohtia esiin, niin haluaisin muistuttaa, että nyt ollaan luomassa jotain uutta. Se, että meillä on ollut aikaisemmin ongelmana se, että esimerkiksi näiden huojennuksien hakeminen on ollut verrattain hankalaa, niin toivon tietenkin, että tulevaisuudessa tämä ei olisi näin hankalaa. Ja se, että meillä esimerkiksi nämä erilaiset maksut, nyt jos meillä on ne yhden laskuttajan käsissä, voi olla, että sekään ei ihan hetkessä onnistu, mutta tällä tavoin me pystymme ihan eri tavalla hahmottamaan myös näiden ihmisten tilannetta toisella tavalla. Ja toivonkin tietenkin, että näissä käytännöissä mennään eteenpäin. Olen erittäin ilahtunut siitä, että näissä periaatteissa puhutaan näistä terveydenhuollon tasasuuruisista maksuista ja siitä, että näitä voidaan sitten mahdollisesti huojentaa tai poistaa, koska se on erittäin tärkeä periaatteellinen viesti mielestäni tältä uudelta aluevaltuustolta. Mutta että toivoisin, että ei luoda liian monimutkaisia systeemejä, vaan opitaan nimenomaan siitä näistä haasteista, mitä meillä on ollut liittyen näihin asiakasmaksuihin tässä aikaisemminkin. Sitten oikeastaan sanon vielä sen tähän lopuksi, että tietenkin tähän teemaan liittyy hyvin paljon monia isoja yhteiskunnallisia asioita, kuten se, että miten meidän sosiaaliturvajärjestelmää uudistetaan vaikka tulevalla hallituskaudella, tai ylipäätänsä esimerkiksi, jos mietitään näitä maksukattoja, jotka on verrattain erittäin suuria, jos verrataan ihan OECD-maiden kesken, niin se, että lähdetäänkö näitä yhdistelemään, vai että miten ylipäätänsä meidän hyvinvointiin liittyvillä tällaisilla isoilla tekijöillä on vaikutusta. Ja sen takia meidän aluevaltuutettujen on tärkeää myös pyrkiä vaikuttamaan tämän tyyppisiin asioihin. Täällä on paljon vaikutusvaltaisia ihmisiä ja tiedän, että istutte monissa puolueiden toimivissa elimissä, kuten myös itsekin, niin esimerkiksi tämä maksukattojen yhdistäminen ja se, että miten tätä monikanavarahoitusta jatkossa hoidetaan, niin nämä on tärkeitä asioita, joihin meidän kaikkien kannattaa vaikuttaa. Kiitos. Kiitos. Ja nyt minulla ei ole listalla enää pyydettyjä puheenvuoroja. Oliko valtuutettu Aapo Reima? Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Nyt valtuusto on syytä ryhdistäytyä ja pitää oikeuksistaan kiinni. Käsittämätöntä, että tämä marssijärjestys näiden asiakasmaksujen suhteen tehdään näin. Tuodaan periaatepaperi, jossa paljon epäselvyyksiä, joita muun muassa meidän puolueemme valtuutetut nostivat esiin. Hallintosääntöä on käsitelty pirstaleisesti ja toimivaltakysymyksiä ei ole valmisteltu eikä käsitelty.
Hallintosääntöä on sanottu käsiteltävän joka kokouksessa, mutta nyt se ei ole käsiteltävänä. Nykyinen hallintosääntö ei ole saanut selkeää poliittista hyväksyntää toimivaltaosioiltaan, mutta silti sen mukaan tällä hetkellä aluehallitus päättää näistä maksuista. Tähän ei saada esittää muutosta, koska hallintosääntö. Demokraattisen prosessin kannalta olisi välttämätöntä käsitellä hallintosääntöä samalla, jotta voitaisiin linjata, päätetäänkö näistä asiakasmaksuista valtuustossa vai ei. Nyt niistä tullaan päättämään ennen valtuuston seuraavaa kokousta. Eli päätökset menevät ilman valtuuston linjausta asiasta. Tämä periaatepaperi ei linjaa juuri mitään. Meinasin esittää sitä, että otetaan hallintosääntö käsittelyyn tässä kokouksessa hallintosäännön pohjalta, mutta tämä pykälä tosiaan koskee vain muita toimielimiä kuin aluevaltuustoa. Esitän siis hallintosäännön ottamista enemmistöpäätöksellä käsittelyyn hyvinvointialuelain, ei enemmistö, yksimielisellä päätöksellä käsittelyyn hyvinvointialuelain pykälän 100 perusteella. Meidän hallintosääntö ei salli tätä esitystä ja laki vaatii yksimielisyyttä valmistelemattomasta asiasta. Toivon, että aluevaltuutetut ymmärtävät asian tärkeyden jo demokratian kannalta, vaikka toki ymmärrän, että yksimielisyys ei ole kovin todennäköistä. Totean vielä, että ymmärrän valmistelijoiden kiireen ja paineen, eikä tämä asia ole viranhaltijoiden syytä, että tämä järjestys on tällainen. Sen sijaan valtuustolla meillä on nyt se valinnan paikka, että haluammeko me olla pelkkä kumileimaisin ja pakollinen paha vai aidosti päättävä elin. Lisäksi kannatan Pekosen esitystä. Kiitos. Valtuutettu Sari Rautio. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja viranhaltijat. Kyllä mäkin tunnistan tämän tuskan, mikä meillä aluevaltuutetulla on, että mitkä on niitä asioita, joista me pääsemme päättämään. Suuresti arvostavani aluevaltuutettu Reima piti tuossa varsin ponnekkaan puheenvuoron. Kuitenkin on syytä muistaa, että me ollaan ihan itse hyväksytty se hallintosääntö, joka meillä on tällä hetkellä käytössä. Ja se hallintosääntö on antanut ne raamit, että millä perusteella sitten viranhaltijat on tätäkin asiaa valmistelleet. Ehkä voin sen verran todeta vielä, kun on saanut tuolla Kanta-Hämeen sairaanhoitopiirissä, joka on meidän yhteinen sairaanhoitopiirimme vielä vuoden loppuun asti, ennen kuin se siirtyy nahkoinen ja karvoinen, niin kuin sanotaan, tänne hyvinvointialueelle, niin siellä kun ollaan päästy käsittelemään näitä tuiki tärkeitä asiakasmaksuja ja niiden vaikuttamista, miten ne vaikuttaa kansalaisten elämään, täällä on pidetty todella hyviä puheenvuoroja, niin on ehkä syytä myöskin ottaa sen verran malttia käyttöön, että me pääsemme tätä ihan varmasti, ihan niin kuin tuossa valmistelutekstissä ja esittelyssä jo todettiin, niin tähän pääsemme palaamaan tämän valtuuston aikana varmasti useita kertoja. Itse toivoisin näiden evästävien puheenvuorojen lisäksi vielä sellaisen näkökulman otettava huomioon, että todellakin mietitään sitten näiden maksujen vaikuttavuutta sitten siihen hyvinvointiin. Vielä ei kai hirveästi meillä ole sitä tutkittua tietoa, mutta esimerkiksi tämä Helsingin esimerkki, joka nostettiin esiin, niin onko sillä todella ollut vaikuttavuutta siihen helsinkiläisten hyvinvointiin, ja tämän kaltaisia näkökulmia mä luulen, että meidän täytyisi yhdessä pohtia. Eli toivoisin, että otetaan malttia. Hirveä hinku meillä on kaikilla päästä päättämään oikeasti asioista, mutta mä luulen, että tässä on nyt viisasta edetä tämän valmistelun pohjalta. Periaatteet on aivan asialliset tässä kohdassa, ja toivotan kyllä myöskin voimia sinne valmistelutoimistoon. Mä luulen, että siellä on aika paljon puuhaa. Viestinnästä puhuttiin myöskin, ja mä ajattelen, että me valtuutetut olemme kaikki myöskin vastuussa siitä, että miten me viestimme tämän meidän hyvinvointialueen startista, etenkin suhteessa kuntalaisiin, suhteessa kaikkiin kantahämäläisiin, mutta myös suhteessa siihen henkilöstöön, joka on siirtymässä tänne uuden hyvinvointialueen palvelukseen. Viestitäänkö me siitä, että on valtavasti ongelmia ja pulmia, vai viestitäänkö me siitä, että asia kerrallaan mennään eteenpäin? Se ultramaratoni on meillä kaikilla edessä, ja niin kuin tiedetään, että jos heti alussa lähdetään niin kuin verenmaku suussa, niin siinä tulee monelle noutaja sitten ennen kuin päästään sinne edes lähelle maalia. Eli hyvää ja tärkeää keskustelua, mutta asiat kerrallaan. Kiitos, arvoisa puheenjohtaja. Kiitos, ja valtuutettu Aino-Kaisa Pekonen on vielä pyytänyt. Arvoisa puheenjohtaja, kannatan
valtuutettu Reiman esitystä. Ja oliko vielä muita puheenvuoroja tähän kohtaan? Ei taida olla muita puheenvuoroja, joten päätän keskustelun. No niin, pahoittelut pienestä teknisestä hetkestä. Keskustelimme siitä, että onko tämä muutosesitys, jonka valtuutettu Pekonen Aapo Reiman kannattamana on tehnyt, niin onko se mahdollinen päättää tässä kohdassa, koska tässä esitetään tuotavaksi valtuustolle päätettäväksi asioita. Ja meillä on hallintosääntö olemassa, joka määrittelee sen nykytilan, joka on se, että valtuusto päättää periaatteista ja sitten aluehallitustasosta. Mutta käsityksemme mukaan tämä valtuutettu Pekosen esitys sisältää muodoltaan, esitys on, että asiakasmaksujen alentamisen ja maksuista vapauttamisen ohjeistus, mukaan lukien tiedotus ja asiakkaan henkilökohtainen ohjaus sekä alennusten ja vapautuksen myöntämisen määräajat, ne valmisteltaisiin vuoden loppuun mennessä ja tuotaisiin valtuustolle päätettäväksi. Tämä oli tämä muotoilu, eikö niin? Tässä esityksessä, niin tämä ei kuitenkaan nyt mun ymmärryksen mukaan koske näitä tasoja, joten vaan tätä niin kuin nimenomaista ohjeistusta, viestintää ja ohjausta, viestintää ja ohjeistusta, niin näin ollen tämä ei suoraan nyt raukea kyllä sitten mahdottomana esityksenä, eli tietyllä tavalla ehkä niin kuin olisin toivonut, että me olisi voitu edetä tässä asiassa niin, että tämä olisi ollut selkeää, että me toimimme tämän nykyisen hallintosäännön mukaisesti siten, että nyt käsitellään näitä yleisiä periaatteita ja sitten ikään kuin se yksityiskohdat hallintosäännön mukaan kuuluu aluehallitukselle. Jos tähän halutaan muutos, niin se pitää tehdä sitä tämän hallintosäännön uudistamisen yhteydessä, jolle on tässäkin kokouksessa kuvattu perusteet. Mutta tämä tulee nyt äänestykseen, koska meidän tulkinta, juristinäkemys on se, että tämä esitys on mahdollinen ja näin ollen siitä on suoritettava äänestys. Se on tehty päätöksen osana, ei ole tuotu esiin, että se olisi. Eli päätöksen osana. Joo, onko se päätöksen? Eli tämä ei ole siis tehty ponsiesityksenä, vaan päätöksen osana. Tehty osaksi päätöstä, näin ollen. Joo.
koen jotenkin tarpeelliseksi ehkä tässä yhteydessä käyttää puheenvuoron, kun ollaan kokouksessa, jossa on tämän lain mahdollistaman, toki päätöksen täytyy olla yksimielinen, mutta että otettaisiin niin kuin ikään kuin spontaanisti hallintosääntö nyt käsittelyyn, muutettaisiin sitä ja näin, ja tapahtuu nyt äänestyksissä mitä vaan, niin olisi varmaan hyvä, että ehkä hyvä niin kuin sitten tämän kokouksen jälkeen, niin toivon, että valtuutetut vähän, ja voidaan tarvittaessa niin kuin perehdyttääkin, mutta lainsäätäjä ei ehkä ole tarkoittanut sitä ihan tämän tyyppiseen tilanteeseen sitä, että otetaan näin, niin kuin se on mahdollista, jos jotkut äärimmäiset toimet sitä vaatii ja sillä tavalla, että ilman valmistelua tehdään. Ja kun tässä on paljon nyt tämmöistä niin kuin ehkä arvovaltakysymystä, niin mä koen myös tarpeelliseksi sanoa, että ei tässä nyt millään suurella salajuonella ole ollut tarkoitus evätä valtuustolta valtaa tässä kysymyksessä. Tämä tilanne vaan on käytännössä sellainen, että me ollaan aika niin kuin puristuksessa, koska konkreettisesti vuoden alusta täytyy olla ne maksut, ne täytyy olla siellä järjestelmissä, ne täytyy lähteä niille ihmisille oikein. En mäkään ole erityisen tyytyväinen siihen, että ei voi tehdä kaikkia vaikutusarvioita ja käydä eri toimielimissä sitä keskustelua. Sitä päästään sitten käymään kyllä, mutta että tässä mun mielestä on kysymys tämmöisestä ikään kuin käytännön sanelemasta tilanteesta. Et jotenkin koen nyt tarpeelliseksi sanoa niin kuin virkakoneiston puolesta ainakin, että ei tässä ole semmoista suurta suunnitelmaa siitä, että nimenomaan aluehallituksen pitäisi nyt päästä päättämään niitä maksuja, vaan ne pitäisi ihan konkreettisesti saada. Nämä on niitä ilmiöitä, joita seuraa siitä, kun tällaisia valtavia julkisia reformeja tehdään tällaisessa aikataulussa, kun nyt tehdään. Eli mun mielestä tämä on niin kuin oire siitä. Ja sitten tähän esitykseen, mitä tulee, niin itse en pidä sitä mitenkään mahdottomana valmistella, mutta se, että jos se tehdään tämän vuoden loppuun mennessä, niin se voi aikataulullisesti niin, että se tyydyttäisi sisällöllisesti niin kuin valtuutettuja, niin mä en ole ihan varma, että taipuuko meidän toimiston resurssit nyt siihen tässä tilanteessa, mikä meillä on vuoden loppuun jäljellä, haluan sen suoraan sanoa. Mutta ymmärrän näitä esityksiä ja sitä, halusin vaan tämän puheenvuoron käyttää, koska voin tosiaan vakuuttaa, että tarkoitus ei ole ollut nyt mitenkään jyrätä valtuustoa tai tehdä tässä näin. Mä luulen, että me hyvinkin päästään keskustelemaan eri yhteyksissä vielä näistä maksuista, kuten tässä muutamassa puheenvuorossa viitattiin. Kiitoksia. Kiitos. Meillä on keskustelu tästä aiheesta päättynyt ja nyt ollaan äänestystilanteessa ja täällä on tehty kannatettu esitys, että joka kuuluu seuraavasti. Luen sen nyt, koska meillä ei ole sitä ollut mahdollista ilmeisesti tuonne screenille saada. Eli valtuutettu Aino-Kaisa Pekonen on Aapo Reiman kannattamana esittänyt, että asiakasmaksujen alentamisen ja maksuista vapauttamisen ohjeistus, pilkku, mukaan lukien tiedotus ja asiakkaan henkilökohtainen ohjaus sekä alennusten kautta vapautuksen myöntäminen määräajaksi, pilkku, valmistellaan vuoden loppuun mennessä ja tuodaan valtuustolle päätettäväksi. Eli ohjeistus näistä asioista tuodaan valtuustolle päätettäväksi. Valmistellaan vuoden loppuun mennessä ja tuodaan valtuustolle päätettäväksi. Ja tästä lisäyksestä olisi nyt äänestettävä. Ja aluehallituksen esitys on jaa ja tämä muutosesitys, Aino-Kaisa Pekosen muutosesitys on ei. Sopiiko tällainen äänestysjärjestys valtuustolle? Kyllä sopii. Ja suoritetaan äänestys nimen huutona. Ahonen Antti. Ja. Jaa. Aittola Eija. Jaa. Alijärvi Pirjo. Jaa. Belik Minna. Ei. Pitter Riku. Jaa. Eve Anne. Jaa. Filatov Tarja. Jaa. Graalausen Sanni. Jaa. Hakamäki Petri. Jaa. Heikkinen Jari. Heinonen Miia. Jaa. Helsteen Tapani. Jaa. Hirvinen Merja. Hirvioja Alpo, jaa. Hostila Evelina, jaa. Heckman Johanna, jaa. Isosuo Juha, jaa. Jokinen Hanna, jaa. Jormananen Lauri, jaa.
Kankaanmäki Päivi. Jaa. Kontturi Maija. Jaa. Koskinen Johannes. Jaa. Kuparinen Seppo. Jaa. Kylliäinen Kylli. Ei. Laine Petri. Jaa. Lartaama Mika. Jaa. Lehkonen Helena. Jaa. Lehtinä Salmi Heli. Jaa. Lehto Juhani. Ei. Leinikka Antti. Jaa. Lepola Kaisa. Jaa. Lilja Päivi. Lindgren Anne, jaa. Lintonen Emmi, jaa. Löytynoja Reijo, jaa. Metsäranta Tiina, ei. Mäkiläinen Kirsi, jaa. Mäkinen Vesa, jaa. Nahkuri Mia, jaa. Nyholm Pentti, jaa. Närkki Aino, jaa. Oikari Elise, anteeksi, Räsänen Päivi, ei. Olkinuora Pia, jaa. Pekonen Aino-Kaisa, ei. Penttilä Mika, Rannen Lulu, Rautiosari, Reima Aapo, Ristavara Heini, Ruuskanen Kristiina, Saarenmaa Lotta, Saari Hannele, Soinikoski Mirka, Suojala Leena, Tammilehto Noora, Taponen Merja, Turja Teppo, Virtanen Kalle, jaa. Ylipirillä Pia, jaa. Eli 50 ja-ääntä ja 9 ei-ääntä, ja näin ollen aluehallituksen pohjaesitys on tullut hyväksytyksi tässä äänestyksessä. Ja sitten nämä kokoustekniset käänteet on mielenkiintoisia, mutta täällä on tehty toinen esitys hallintosäännön ottamisesta käsittelyyn tässä valtuuston kokouksessa esityslistan ulkopuolisena asiana. Yksimielisellä päätöksellä hyvinvointialuelain pykälän 100 perusteella, ja aluevaltuustossa käsiteltävistä asioista säädetään laissa 10 pykälässä, joka koskee siis aluehallintoa. Ja aluevaltuustoon voi käsitellä asian, joka on mainittu kokouskutsussa ja joka on valmisteltu 98 pykälässä tarkoitetulla tavalla. Jos asia on kiireellinen, aluevaltuusto voi päättää ottaa asian käsiteltäväkseen, vaikka sitä ei ole mainittu kokouskutsussa. Jos asia ei ole valmisteltu, päätös asian ottamisesta käsiteltäväksi on tehtävä yksimielisesti. Ja kun nyt katson ympärilleni, niin varmaankaan sellaista yksimielisyyttä ei ole tästä asian käsittelyyn ottamisesta. Joo, kyllä. Ajattelin juuri kysyä, eli onko valtuusto yksimielinen siitä, että asia otetaan kiireellisenä käsittelyyn? Ei ole yksimielinen, ja näin ollen tämä esitys ei saa riittävää kannatusta, että hallintosääntö tulisi listan ulkopuolisena asiana kiireellisenä käsittelyyn. Ja näin ollen asiakasmaksujen perusteet, periaatteet Kanta-Hämeen hyvinvointialueella on tullut hyväksytyksi aluehallituksen esityksen mukaisesti, ja tämä asialistan käsittelykohta on päättynyt. Siirrytään käsittelemään kohtaa 66. Hämeenlinnan kaupungin, Hattulan kunnan ja Janakkalan kunnan antamat sosiaali- ja terveydenhuolto- ja pelastustoimia koskeva uudistuksen toimeenpanosta ja sitä koskeva lainsäädännön toimeenpanosta annetun lain 26 pykälän mukaiset selvitykset Kanta-Hämeen hyvinvointialueelle. Aluehallituksen esitys valtuustolle on seuraava. Aluevaltuusto päättää 1. ottaa vastaan Hämeenlinnan kaupungin, Hattulan kunnan ja Janakkalan kunnan voimaanpanolain 22-25 pykälien mukaiset kohteet Kanta-Hämeen hyvinvointialueelle ja hyvinvointialueen vastuulle. Aluevaltuuston 29.3. pykälissä 16, 17 ja 18 käsittelemien selvityksien liitteenä olevien täydennysten mukaisina siltä osin, kun kohteet täyttävät voimaanpanolain 26-25
22-26 pykälissä säädetyt edellytykset ja jatkaa siirtyvien toimitilojen irtaimen omaisuuden sopimusten ja vastuiden käsittelyä tarpeellista osin tulevissa aluevaltuuston kokouksissa. Tässä kohtaa muistutan vielä siitä, että valtuutetut eivät ole esteellisiä käsittelemään kuntien siirtoselvityksiä aluevaltuustossa. Hyvinvointialueesta annetun lain 102 pykälän mukaan valtuutettu on aluevaltuustossa esteellinen käsittelemään asiaa, joka koskee henkilökohtaisesti häntä tai hänen hallintolain 28 pykälän toisessa ja kolmannessa momentissa tarkoitettua läheistään. Siirtoselvitykset eivät koske valtuutettua henkilökohtaisesti, joten valtuutetut eivät ole esteellisiä käsittelemään esimerkiksi oman kuntansa siirtoselvityksiä. Ja näillä sanoilla avaan keskustelun, päätän keskustelun ja hyväksytään aluehallituksen esityksen mukaisesti. Kohta 66 on loppuun käsitelty. Siirrytään käsittelemään pykälää 67 Riihimäen kaupungin, Hausjärven kunnan, Lopen kunnan ja Riihimäen seudun terveyskeskuksen kuntayhtymän antamat sosiaali- ja terveydenhuolto- ja pelastustoimia koskevan uudistuksen toimeenpanosta ja sitä koskevan lainsäädännön voimaanpanosta annetun lain 26 pykälän mukaiset selvitykset Kanta-Hämeen hyvinvointialueelle. Tässä kohtaa totean, että aiemmassa pykälässä mainittu esteellisyyssääntely ei koske viranhaltijoita, joten valtuuston pöytäkirjan pitäjä poistuu tämän pykälän ajaksi esteellisenä. Pöytäkirjan pitäjänä toimii tämän pykälän ajan hyvinvointialueen johtaja. Tässä kohtaa en toista aluehallituksen päätösesitystä, sillä se on tässä pykälässä olennaisilta osin samanlainen kuin edellisessä kohdassa ja avaan keskustelun tästä asiasta. Päätän keskustelun ja hyväksytään aluehallituksen esityksen mukaisesti kohta 67 loppuun käsitelty. Näin saatiin Jussi Savola takaisin ja seuraava pykälä 68. Forssan kaupungin, Humppilan kunnan, Jokioisten kunnan, Tammelan kunnan, Ypäjän kunnan ja Forssan seudun hyvinvointikuntayhtymän antamat sosiaali- ja terveydenhuoltoa, pelastustoimia koskevan uudistuksen toimeenpanosta ja sitä koskevan lainsäädännön voimaanpanosta annetun lain 26 pykälän mukaiset selvitykset hyvinvointialueelle. Ja aluehallituksen päätösesitys on seuraava. Aluevaltuusto päättää yksi ottaa vastaan Forssan kaupungin, Humppilan kunnan, Jokioisten kunnan, Ypäjän kunnan ja Forssan seudun hyvinvointikuntayhtymän voimaanpanolain 22-25 pykälien mukaiset kohteet Kanta-Hämeen hyvinvointialueelle ja hyvinvointialueen vastuulle aluevaltuuston 9.3.22 pykälissä 22, 23, 24, 25 ja 27 käsittelemien selvityksien ja liitteenä olevien täydennysten mukaisina siltä osin, kun kohteet täyttävät voimaanpanolain 22-26 pykälissä säädetyt edellytykset ja kaksi ottaa vastaan Tammelan kunnan voimaanpanolain 22-25 pykälien mukaiset kohteet Kanta-Hämeen hyvinvointialueelle ja hyvinvointialueen vastuulle kunnan 5.10. toimittaman selvityksen mukaisina siltä osin, kuin kohteet täyttävät voimaanpanolain 22-26 pykälissä säädetyt edellytykset ja kolme jatkaa siirtyvien toimitilojen irtaimen omaisuuden sopimusta ja vastuiden käsittelyä tarpeellisilta osin tulevissa aluevaltuuston kokouksissa ja selvennän vielä, miksi tämä oli erilainen kuin edellinen, niin Tammelan kunta ei silloin aiemmassa vaiheessa, kuten valtuutetut muistavat, toimittanut sitä siirtoselvitystä, tai se ei ollut kirjautunut hyvinvointialueelle ajoissa, jotta se olisi voitu silloin todeta, mutta muuten tämä päätösesitys on sama kuin edellä. Avaan keskustelun. Päätän sen ja hyväksytään aluehallituksen esityksen mukaisesti. Kohta 68 on loppuun käsitelty. Siirrymme käsittelemään pykälää 69. Kanta-Hämeen sairaanhoitopiirin kuntayhtymä ja Etevä kuntayhtymän antamat sosiaali- ja terveydenhuoltoa ja pelastustoimia koskeva uudistuksen toimeenpanosta ja sitä koskevan lainsäädännön voimaanpanosta annetun lain 21 pykälän mukaiset selvitykset Kanta-Hämeen hyvinvointialueelle. Ja aluehallituksen päätös esitysvaltuustolle on seuraava. Aluevaltuusto päättää yksi ottaa vastaan Kanta-Hämeen sairaanhoitopiirin kuntayhtymä ja Etevä kuntayhtymän voimaanpanolain 20 pykälän mukaiset kohteet Kanta-Hämeen hyvinvointialueelle ja hyvinvointialueen vastuulle aluevaltuuston 29.3. pykälissä 28 ja 29 käsittelemien selvityksiä liitteenä olevien täydennysten mukaisina siltä osin, kuin kohteet täyttävät voimaanpanolain 20 pykälässä säädetyt edellytykset ja kaksi jatkaa asian käsittelyä tarpeellisilta osin tulevissa aluevaltuuston kokouksissa ja avaan keskustelun tästä asiasta. Päätän se, ei pyydettyjä puheenvuoroja ja päätetään yksimielisesti aluehallituksen esityksen mukaisesti ja tämä kohta on loppuun käsitelty. Ja näin on tultu kokouksen loppuun. Todetaan saapuneet valtuustoaloitteet Kanta-Hämeen hyvinvointialueelle. Valtuustoaloite sote-alalta pois vaihtaneiden hoitajien työhönpaluu täydennyskoulutus.
valtuustoaloite, jonka on laatinut kristillisdemokraattien aluevaltuustoryhmä. Lähellä tuotettua ja valmistettua lähiruokaa lautasille Kanta-Hämeen hyvinvointialueella, valtuustoaloite Johanna Hegman ja joukko muita valtuutettuja. Ja Oma-Hämeen torjuttava lähisuhdeväkivallan haittoja suunnitelmallisesti, valtuutettu Kristiina Ruskanen ja joukko muita aluevaltuutettuja. Nämä valtuustoaloitteet lähetetään valmisteluun. Sitten valitusosoitus ja muistutus siitä, että valtuusto kiertää ja joulukuun kokous, joka on 13. päivä joulukuuta, järjestetään Riihimäellä. Ja muistutan vielä niistä kahdesta tulevasta valtuustoinfossa, joista keskusteluja päästään jatkamaan. Kiitoksia valtuutetuille aktiivisuudesta ja kokous on päättynyt.